Autetaan aluksi lyhyesti juuri tulleesta gallupista, eli Helsingin Sanomien teettämästä gallupista. Siinä oli jonkun verran muutoksia tähän aika niin kuin tasaisena pysyneeseen tilanteeseen. Jussi Halla-aho teit joulukuusta 5 prosenttiyksikön nousun, nyt 18%. Miten kommentoit? On aika tavallinen ilmiö, että perussuomalaisiin aatteellisesti kallellaan olevat ihmiset alkavat heräillä vasta sitten vaalien lähestyessä, ja siinä mielessä tämä tulos ei ole odottamaton, mutta varmasti tähän vaikuttaa sekin, että ehdokkaat ovat yhdessä ja yksin olleet hyvin paljon julkisuudessa viimeisten kuukausien aikana ja varsinkin viimeisten viikkojen ajan. Ja vaikka keskustelu onkin ollut hyvähenkistä ja sivistynyttä, tai ehkä juuri siksi, että se on ollut hyvähenkistä ja sivistynyttä, niin se on myös tuonut esiin niitä eroavaisuuksia, joita ehdokkaiden välillä on. Pekka Haavisto, olette siellä gallupien kakkospaikalla vähän laskevalla käyrällä. Onko nyt se hetki, jolloin pitää vedota taktiseen äänestämiseen? No, on ollut hienoa seurata tätä, että ihmiset on lähteneet liikkeelle tässä vuodenvaihteen jälkeen tilaisuuksiin, tulleet kysymään ehdokkailta, eivät itse asiassa vain ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa, vaan tunteeko ehdokas Suomea, tietääkö ehdokas mitä köyhyys merkitsee, tietääkö mitä eriarvoisuus merkitsee. Nyt hyvin monenlaiset ihmiset on liikkeelle ja uskon, että monilla eri kriteereillä valitaan presidenttiä ja siitä tässä viimeisessä viikossa on kysymys. Pärjäättekö ilman tätä taktista äänestystä kakkoskierrokselle? Oma kannatukseni on koko ajan ollut yli sen oman taustapuolueeni vihreän kannatuksen, eli siinä varmaan korostuu se, että henkilöä valitaan, ei puoluetta. Olli Rehn, olette siellä 4. Kuntokäyrä on nyt nousussa vahvasti 3 prosenttiyksikön nousu 12% tuosta edellisestä gallupista, mutta tuliko tämä loppukiri liian myöhään? Nyt on oikein hyvä vire kampanjassa, ihmisiä käy tilaisuuksissa ja sitä komppaan tässä Pekkaa ja Jussia siinä, että ihmiset nyt vertailevat ehdokkaita, katsovat heidän linjaansa, näkemyksiään, arvojaan, kokemustaan, persoonansa ja valitsevat siltä pohjalta. Tässä mennään ihan täysin loppuun saakka ja kaikki on vielä mahdollista. 3. linjaa eteenpäin. Selvä. Emme nyt enempää mainosta kilpailijan galluppia, niin mennään sitten varsinaisiin asioihin. Noin 1,5 viikon päästä AY-liike aikoo pysäyttää Suomen. Onko poliittinen lakkoilu tässä tilanteessa, jos katsotaan taloutta, turvallisuustilannetta, mielestänne oikein? Kyllä vai ei? Käsiäänestys. Ne, jotka ovat sitä mieltä, että poliittinen lakkoilu on oikein, nostakaa kätenne ylös. Alexander Stubb, onko tämä joku savumerkki jonne kaukaisuuteen vai mitä tarkoitatte? Niin kauan kun Suomessa on oikeus lain pohjalta kokoontumiseen ja yhdistymiseen, niin silloin se on mahdollista ja oikein. Se on sitten toinen asia, miten tässä tilanteessa kannattaa toimia. Jussi Halla-aho, mitä mieltä olette? Se on tietysti yksi kysymys, että onko lakkoilu laillista vai ei. Sitähän se tässä tapauksessa ilman muuta on, mutta kysymys oli varmaan enemmän moraalisella tasolla. Itse katson asiaa myös siltä kantilta, että AY-liikkeen suunnalta on kuulunut sellaisia puheenvuoroja, että työtaistelutoimenpiteiden tarkoituksena on murentaa yhden puolueen kannatusta ja silloin kyllä mennään. AY-liike minun mielestäni hyödyntää silloin jäseniään puoluepoliittisiin taisteluihin ja toivon, että työtä tekevät ihmisetkin tämän ymmärtävät. Jutta Urpilainen. Minusta tässä ei ole kysymys puoluepolitiikasta, vaan ihmisten hädästä. Ja mä koen itse surua siitä, että vuonna 2024 palkansaajaliike Suomessa kokee, että ainoa keino saada äänensä kuuluviin on työtaistelut. Joten mä todella toivon, että me ymmärrettäisiin, mikä on Suomen ja suomalaisen yhteiskunnan etu. Se on sopiminen, vastaan tuleminen, asioista neuvotteleminen ja kyllä presidenttinä myöskin arvojohtajana vetoaisin sopimisen puolesta ja kutsuisin työmarkkinaosapuolia keskusteluun. Mika Autola, olitte ilmeisesti sitä mieltä, että ei pitäisi lakkoilla. No siis sanoisin näin, että ymmärrän tämän tilanteen, kun Suomea on kiertänyt, että ihmiset on huolissaan eri asioista, eriarvostuminen on moniulotteista ja ymmärrän sen, että kun maalla ei ole selkeää suuntaa tällä hetkellä 15 vuoteen, hallitukset ovat saaneet aikaan talouskasvua,
ollaan menty poukkoilleen eteenpäin ja maailmanpoliittinen tilanne on mikä se on paljon huolta ilmassa ja se sitten kanavoituu vähän sisäiseen torailuun, tietynlaiseen yhteiskuntakiusaan. Ja presidentti pysyy kuitenkin tästä erossa, en sillä lähtisi ottamaan kantaa näihin asioihin muuta kuin sitten äärimmäisessä sisäisessä kriisitilanteessa. Niin. Otetaan muidenkin vielä puhua. Lyhyesti tiiviit vastaukset siitä, Haavisto aloittaa. Ammattiyhdistysliike käyttää niitä keinoja, jotka on lain sallimia, joita sillä on käytössään, ja minusta sitä sinänsä ei voi kritisoida. Sitten on tärkeää miettiä, mikä on presidentin rooli. Ja presidenttinä kuuntelisin eri osapuolia, mutta on aivan selvää, että meidän sopimuskulttuurin pitäisi löytää tässä ratkaisu. Näistä asioista on ennenkin pystytty sopimaan. Rehn. Presidentin rooli on, oikeastaan tulee myöskin perustuslaista, eli presidentin tehtävä on kaikin voimin edistää Suomen kansan menestystä. Ja ainakaan minä voisi katsoa sivusta tumput suorana, kun Suomen talous luisuu kriisiin ja työmarkkinat yhteentörmäykseen. Kyllä presidentin tässä täytyy vaikka kutsua kahville osapuolet ja vedota sen puolesta, että nyt Suomea ei rakenneta selkävoitoilla, vaan joukkuepelillä ei riidelle repiä, vaan neuvotella ja tähän poliittiseen lakkoiluun oli? Työtaisteluoikeus kuuluu tietysti AY-liikkeelle, mutta olen sitä mieltä, että tässä hallituksen esityskokonaisuudessa on aivan oikeita reformeja nimenomaan työrauhalainsäädännön uudistamisen puolesta, mikä uudistaisi poliittisten lakkojen toteuttamista ja asettaisi niille selkeämmät pelisäännöt. Eli kyllä vai ei lakkoilulle? Olen sitä mieltä, että on oikeus työtaisteluun, mutta se, että onko se järkevää, se on eri asia. Ja pidän järkevänä sitä hallituksen esitystä, jonka mukaan poliittisten lakkojen lainsäädäntöä pitää uudistaa. Sehän on nyt vuodelta 1946 tällä hetkellä. Li Andersson. Niin, tässähän ei missään nimessä ole kyse puoluepolitiikasta, vaan siitä, että ammattiyhdistysliike tekee sen, mikä ammattiyhdistysliike on aina tehnyt, eli puolustaa työntekijöiden oikeuksia. Nyt tässäkin keskustellaan näistä lakoista huomioimatta sen, miksi niitä lakkoja järjestetään. Eli se tosiasiassa, että tällä hetkellä hallitus on toteuttamassa ohjelmaa, joka sisältää poikkeuksellisen kovia heikennyksiä työntekijöiden työehtoihin. Ja toteuttamismalliksi on valittu tämän koko meidän neuvottelujärjestelmän ohittaminen. Jos jossain toisessa Pohjoismaassa joku hallitus yrittäisi vastaavanlaista, niin me nähtäisiin aivan vastaavan tyyppisiä reaktioita ammattiyhdistysliikkeeltä myöskin siellä. On erittäin valitettavaa, että hallitus on valinnut tällaisen konfliktin tien, erityisesti tässä taloudellisessa tilanteessa, ja pitäisin kyllä selvänä, että presidentti myöskin voi puhua neuvotteluiden, yhteisymmärryksen löytämisen ja molempien osapuolten tarpeiden ja tavoitteiden huomioimisen puolesta. Sari Essayah, olette ainoa valtioneuvoston jäsen tässä porukassa. Mitä mieltä? No, hyvä. Juuri sen takia, kun muissa Pohjoismaissa nämä uudistukset on tehty ja vieläpä vasemmistolaisten pääministerien johdolla, nyt kun me Suomen taloutta vihdoin yritämme saada samaan kuosiin kuin meidän kilpailijamailla, niin nyt sitten poliittiset lakot astuvat kuvaan. Ja minun mielestä siis totta kai ammattiyhdistysliikkeelle meille kuuluu, minäkin olen ammattiyhdistysliikkeen jäsen, Ekonomiliitossa olen ollut ihan opiskelijavuosista lähtien, totta kai kuuluu myöskin lakko-oikeus, mutta poliittinen lakko-oikeus on erittäin harvinainen muissa Pohjoismaissa ja minun mielestä on kummallista, että sitä käytetään hallituksen esityksiä vastaan, eli vastustetaan hallitusta, mutta ketkä tästä kärsivät? Työnantajat ja ne yrittäjät, jotka yrittävät leipänsä hankkia niin itselleen kuin myöskin sitten näille työntekijöille. Eli tämä osoitekin on näillä lakoilla vielä täysin väärä. Hyvä, ja Harkimo sitten vielä. Meillä on kankeimmat työmarkkinat, mitä missään Euroopassa on. Se on tutkimusten mukaan tehty ja meidän on pakko uudistaa meidän työelämää. Niin kuin Mika sanoi, niin 15 vuoteen tämä talous ei ole kehittynyt. Se on ainoa Pohjoismaa. Tämä menee viiva suoraan koko ajan. Ja Suomessa ei saisi tehdä mitään koko aikana, vaan pitäisi vaan olla näin. Eli totta kai ne saa lakkoilla, ammattiyhdistysliike saa lakkoilla, presidentti voi kutsua ammattiyhdistysliikkeen ja työnantajat koolle ja neuvotella heidän kanssa, keskustella heidän kanssa. Siinä mä en näe mitään. Mutta hallitus on laillisesti valittu ja ne tekee päätöksensä ja meidän on uudistettava Suomea. Se on ykkösjuttu. Meidän on Kiitoksia Harkimo. Kiitoksia. Vaihdetaan aihetta. Ruotsissa ollaan nyt sitä mieltä, että maata uhkaa sota ja samoin Baltiassa varustaudutaan kuumeisesti. Haluaisin kysyä nyt, että hyökkääkö Venäjä Ukrainan lisäksi jonnekin muualle ja hyökkääkö Venäjä Suomeen? Ja mennään kierros läpi.
niin, että vastaatte molempiin kysymyksiin, lyhyet perustelut ja Aaltola aloittaa. Olen tästä huolesta puhunut paljon. Meillä ei ole yhtään mitään hätää, jos me kunnioitamme sitä isänmaallista perinnettä, mikä meillä on ollut, ja satsaamme maanpuolustukseen, satsaamme huoltovarmuuteen, satsaamme infrastruktuuriin. Meillä ei ole silloin mitään hätää. Venäjällä on mahdollisuutensa, jos lännen rivit kovasti hajoilevat, mutta Suomi ei ole se suunta, joka Natossa olisi se heikko kohta. Ja onneksi nyt Baltiassa on herätty, siellä on alettu varustautumaan rauhan säilyttämisen varalla, ja sitä Suomenkin täytyy nyt tehdä, ja olen ehdottanut konkreettisia toimia. Olen ehdottanut sitä 3% bruttokansantuotteesta. Kyllä. Okei. Kysymys oli, Vastaus että kysymykseen. hyökkääkö Venäjä Ukrainan lisäksi jonnekin muualle ja hyökkääkö Suomeen? Varteen otettava riski sodalle 5-10 vuoden kuluessa Euroopassa. Venäjän sota Ukrainassa ei jää ainoaksi Venäjän sodaksi. Olisi naivia ajatella, että se päättyisi jotenkin muuten kuin Venäjän jatkuvaan ärhentelyyn. Eli voi hyökätä muualle, hyökkääkö se Suomeen? Suomi ei ole se heikko lenkki, meillä ei ole hätää, kunhan me pidämme maasta huolta. Me olemme hyvin strategisella paikalla Jäämeren ja Itämeren välissä ja naapurina Venäjä. Alexander Stubb. Pidän hyvin epätodennäköisenä, että Venäjä hyökkäisi Suomeen, johtuu siitä, että me olemme hoitaneet hommamme. Niin meillä on ne 3 lukkoa, josta ensimmäinen on uskottava vahva puolustus osana liittokuntaa, toinen on Suomen NATO- ja EU-jäsenyys ja 3. on Yhdysvaltojen kanssa solmittu DCA-sopimus, puolustusyhteistyösopimus. Sen lisäksi Venäjähän on siirtänyt 4 prikaatia tuolta Pietarin alueelta Ukrainaan ja suurin osa heistä hyvin todennäköisesti menehtynyt. Pitääkö jokaisen skenaarioon valmistautua? Kyllä. Onko mahdollista, että Venäjä testaa artikla 5 jossain maassa? En sulje sitä pois, mutta juuri nyt pidän hyvinkin epätodennäköisen. Eli varaudutaan siihen, että Venäjä jatkaa hybridioperaatiota ja Venäjä pyrkii tietysti saattamaan loppuun sodan Ukrainassa. Hyvä. Jutta Urpilainen. Suomeen ei kohdistu sotilaallista uhkaa tällä hetkellä, enkä pidä sitä todennäköisenä, että Venäjän Suomeen hyökkäisi. Suomi on investoinut omaan puolustukseensa ja me olemme myöskin Naton jäsen. Ja NATO-maahan ei sotilaallisesti ole koskaan hyökätty johtuen niistä turvatakuista ja myöskin ydinasepelotteesta, joka NATOlla on. Selvä. Venäjä on arvaamaton ja sen takia uskon, että tällä hetkellä Venäjän fokus on Ukrainassa, mutta ei voida täysin poissulkea, etteikö jossain vaiheessa tulevaisuudessa Venäjä kokeilisi samantyyppistä operaatiota jossain muuallakin. Ja sen takia erilaisiin skenaarioihin pitää myöskin Euroopassa, mukaan lukien Suomessa, varautua. Jussi Halla-aho. Venäjällä on julkilausuttuja imperialistisia intohimoja lähialueillaan Baltiassa, Keski-Aasiassa. Me emme tiedä, onko venäläisillä suunnitelmia Suomen varalle, emmekä todennäköisesti saa kysymällä tähän vastaukseen rehellistä vastausta. Mutta se, että mitä tapahtuu tulevaisuudessa, riippuu niistä ratkaisuista, joita me teemme tänä päivänä. Jos me varaudumme uskottavalla pelotteella, niin se vähentää konfliktin todennäköisyyttä. Ja vastaus kysymyksiin on? Se, mitä Venäjä tekee tulevaisuudessa Ukrainassa ja muualla lähialueillaan, riippuu siitä, miten sota Ukrainassa etenee, ja se taas riippuu siitä, miten me tuemme Ukrainaa. Se, pyrkiikö Venäjä toteuttamaan omia intohimojaan muualla, riippuu siitä, suojeleeko niitä muita lähialueita uskottava pelote. Selvä. Pekka Haavisto. Venäjällä varmaan on kaikenlaisia suunnitelmia, myöskin varmasti suunnitelmia NATOa vastaan. Ja Venäjä tulee testaamaan NATOa jatkuvasti. Pidän todennäköisempänä tällaisia hybridivaikuttamisvälineitä, en suoraan sotilaallista hyökkäystä, mutta totta kai esimerkiksi Suwałkin käytävään liittyvät paineet niin ovat olemassa. Hyökkääkö Venäjä Suomeen? En usko sen vuoksi, että olemme pitäneet huolta omasta puolustuksestamme ja nyt NATOon liittyminen ja yhteistyösopimus Yhdysvaltain kanssa on huomattavasti nostanut kynnystä tehdä Suomelle mitään pahaa, mutta taas kerran näitä hybridivaikuttamisen muotoja tullaan näkemään. Olli Rehn. Politiikka on tahdon asia, myös ulko- ja turvallisuuspolitiikka. 2 pointtia tästä. Ensinnäkin Suomi on tehnyt omat ratkaisunsa, liittynyt NATOon ja pitää hyvän huolen omasta puolustuksestaan. Tämä nostaa kynnystä hyökätä Suomeen. Pidän hyökkäystä Suomeen epätodennäköisenä. Toinen asia on se, että koko Euroopan kannalta ja sitä kautta Suomenkin kannalta kaikkein isoin kysymys tässä ja nyt on se, että meidän pitää jaksaa päättäväisesti tukea Ukrainaa, koska jos Venäjä voittaa Ukrainassa, se lisää riskiä ja vaaraa kaikkien muidenkin kannalta, varsinkin etulinjamaiden kannalta. Myös Suomen.
myös Suomen kaikkien etulinjan maiden kannalta, vaikka Naton pelote onkin vahva ja sitä ei ole tähän asti testattu. Li Andersson. Niin, lähitulevaisuuden osalta pidän minäkin tätä epätodennäköisenä 2 syystä. Molemmat on jo mainittu. Ensimmäinen on se, että Venäjällä tällä hetkellä on merkittävä määrä resursseja sidottuna nimenomaan tähän Ukrainan sotaan. Eikä nähdä todennäköisenä sitä, että ne pystyisi ikään kuin sen lisäksi vielä toteuttamaan sotilaallista hyökkäystä NATOa vastaan. Toinen syy, ja pitää muistaa, että tämähän oli se keskeisin peruste liittyä Naton jäseneksi Suomessa, että se kasvattaa kynnystä hyökätä tänne näiden kollektiivisten turvatakuiden takia. Pitää myös muistaa, että sotilaallinen hyökkäys NATO-maahan tarkoittaisi käytännössä 3. maailmansotaa. Ja meidän intressissä tietenkin niin Suomena kuin koko niin kuin kansainvälisen yhteisön intressissään pitää tehdä kaikki, jotta sellaisesta skenaariosta vältytään. Hyvä, kiitos. Sari Essayah. Näistä syistä, mitkä Li tässä mainitsi, en käy niitä toistamaan, niin pidän myöskin epätodennäköisenä sitä, että Suomeen oltaisiin hyökkäämässä. Ja toisaalta se, että miten tiiviisti me pysymme Ukrainan rinnalla, niin se on myöskin viesti Venäjälle, että tätä ei kannata yrittää johonkin muuhun ilmansuuntaan päin. Mutta on hyvä huomata, että kyllähän Venäjä tälläkin hetkellä operoi jo muualla. Eri käyttää esimerkiksi Irania tällaisena terrorismin bulvaanina, joka rahoittaa Hamasia, Hizbollahia, Jemenin kapinallisia ja Wagner-sotilaita pyörii siellä täällä Afrikassa. Siis kyllähän Venäjällä on monessa asiassa ja monenlaisissa erilaisissa operaatiossa tällä hetkellä sormensa pelissä, ei pelkästään Ukrainassa. Entä Suomi? No niin kuin sanoin, niin tällä hetkellä näistä syistä, että olemme varustautuneet hyvin, olemme Naton jäsen ja myöskin tämä DCA-sopimus niin suojaavat meitä. Tämä kollektiivinen puolustus suojaa tällä hetkellä meitä kyllä. Harkimo. Venäjä on 2 vuotta sotinut Ukrainan kanssa eikä pärjää siinä, niin en voi mitenkään ymmärtää, miten heillä olisi niin kuin mahdollisuuksiakaan sotia yhtäkkiä monta 10 maata otettaisiin siihen lisää. Ja jos ajatellaan, että tässä menee monta vuotta ennen kuin he saa kokoon uudet joukot ja uudet aseet, niin se aika, jos silloin Eurooppa ei ryhdistäydy ja ei hanki semmoisia aseita ja semmoisia varusteita ja armeijoita, niin silloin voi olla, että Venäjä lähtee. Mutta uskon, että näin tulee tapahtumaan ja kaikki ymmärtää, että meidän pitää puolustautua siihen, koska puolustus on, siis varustautuminen on paras puolustus. Ja jos Eurooppa varustautuu, niin ei varmaan hyökkää, ei Suomeen eikä mihinkään muuhun NATO-maahan. Ja Suomessa on suurin armeija, niin en näe mitään syytä, miksi tänne tulisi. Selvä. No niin, kun nyt päästiin sotaisiin tunnelmiin, niin jatketaan taistelupareilla. Olkaa hyvä, Alexander Stubb ja Pekka Haavisto. Gallup kärki sinne Xien kohdalle, jos löydätte ne vielä sieltä. No niin, on herrat valmiina. Te olette olleet täysin eri mieltä siitä, pitäisikö Suomen sallia ydinaseiden kuljetukset Suomen kautta. Stubb sallisi kuljetukset. Hän voi aloittaa, sitten Haavisto vastaa. Kummalla on paremmat argumentit tässä asiassa? Pekka, mä haluaisin kiittää sua siitä, että sä olit mukana neuvottelemassa Suomen NATOon. Ja sä teit ne neuvottelut niin, että meidän NATO-jäsenyys ei rajoita mitään. Yksi kokonaisuuksista, joka on osa meidän kokonaispelotetta ja turvatakeita, on Yhdysvaltain ydinase sateenvarjo. On tärkeää, että sitä ylläpidetään ja että Suomi ei ole vapaamatkustaja. On hyvin epätodennäköistä, että Suomeen koskaan tuodaan ydinaseita. Niitä on Yhdysvaltojen ulkopuolella, Britanniassa ja Ranskassa ja tietysti Turkissa, Italiassa, Belgiassa, Hollannissa ja Saksassa. En näe mitään syytä sille, että niitä tänne tuodaan, mutta jos tilanne vaatii, ei myöskään kannata rajoittaa niiden läpikulkua tai niiden pysähtymistä vaikkapa jossain amerikkalaisessa sotalaivassa. Kiitän sua edelleen siitä, että teit meidän NATO-jäsenyydestä rajattoman. Kun ydinaseista puhutaan, niin kaikissa keskusteluissa Naton kanssa on noussut esille vahvasti se, että Nato pitää ydinaseita siellä, missä ne nyt ovat. Nato ei halua liikuttaa ydinaseita lähelle Venäjän rajaa sattuneesta syystä. Ne ovat paremmassa turvassa siellä, missä ne ovat. Eli Naton puolelta ei ole mitään painetta liikuttaa niitä. Suomessa on voimassa oleva ydinenergialaki, joka kieltää ydinaseiden liikuttamisen tuonnin Suomen maaperälle. Mitään tällaista välitöntä painetta senkään muuttamiseksi ei ole. Kukaan ei ole tarjonnut meille ydinaseita, me emme niitä halua. Ja itse asiassa otamme nyt osaa Naton puitteissa ydinasesuunnitteluryhmän toimintaan. Olemme päättämässä siis koko Naton ydinasepelotteista, mutta se toimii aika vakaalla pohjalla. Mitään tarvetta Suomen lainsäädännön muuttamiseen ei ole.
Kiitoksia. Älkää vielä poistuko. Kyllä. Te olette eri mieltä myös siitä, pitääkö asevelvollisuus laajentaa koskemaan myös naisia. Haavisto aloittaa, hänen mukaansa pitää laajentaa ja sitten Stubb saa vastata. Voi myös väitellä, ei tarvitse pelkästään ulkolukea vanhoja mielipiteitä. No, yritetään. Mä voin esittää Pekan argumentin. No niin. Kun ajattelee asevelvollisuuden tulevaisuutta, niin Suomessahan on kaikilla maanpuolustusvelvollisuus, mutta vain miehillä asevelvollisuus. Naiset suorittavat vapaaehtoisesti sitten palveluksen, jos haluavat. Kun katsotaan tulevaisuuteen, niin lähtisin siitä, että teemme kutsunnat yhteisesti miehille ja naisille. Se helpottaisi tätä vapaaehtoista naisten palvelukseen hakeutumista, mutta myöskin tulevaisuudessa kehitettäisiin asevelvollisuutta niin, että kaikki suorittaisivat väestönsuojelukurssit, ensiapukurssit ja mahdollisimman moni naisista hakeutuisi myöskin asevelvollisuuden piiriin. Näen tämän tärkeänä koko Suomen puolustusvalmiuden vuoksi, enkä näe enää sukupuolten välistä eroa sen vuoksi, että myöskin sotilaiden tehtävät ovat nykyään hyvin muuttuneet. Toiset tekevät tällaista insinöörityötä tai ovat ruudulla ja toiset sitten tuolla metsässä kiväärit kädessä. Kaikkia tarvitaan ja lisäargumentti tähän vielä, kun katsomme NATOa ja sukupuolten tasa-arvoa, on tärkeää, että meillä olisi koulutettuja naisia, jotka hakeutuisivat myöskin keskeisiin tehtäviin NATOssa. Myöskin sukupuolten tasa-arvo täytyy siellä toteutua. Pekka, lähtisin presidenttinä ylipäällikkönä Suomen turvallisuus edellä. Ja silloin se ensimmäinen luku, jota meidän on katsottava, on se, että koulutamme 20 000 reserviä vuodessa. Tällä hetkellä vapaaehtoiselta pohjalta varusmiespalveluksen suorittaa noin 1000 naista. Olen samaa mieltä sinun kanssa siitä, että kutsunnat pitää tehdä yleisesti, koska sitä kautta me saamme naisten lukumäärän kasvamaan. Jossain vaiheessa tarvitsemme noin 2000, jotta saamme ylläpidettyä 20 000 reserviä. Lähtisin kuitenkin siitä, että tästä pitää käydä laajempi ja avoimempi keskustelu ja miettiä, mitä se parhaiten menee. Lisäisin vielä, että sotaahan voidaan käydä monella eri tapaa tänä päivänä. Yksi niistä on konventtianollinen sota, josta me näemme aika paljon tällä hetkellä Venäjän ja Ukrainan välillä. Toinen on hybridisodankäynti ja kolmas on kybersodankäynti, joka tarkoittaa, kuten sanoit, että erilaisia palveluksia tarvitaan sekä miehiltä että naisilta tämän päivän kokonaisturvallisuutta ylläpitääksemme. No niin. Uskon, että kriisiolosuhteissa, jos naiset olisivat saaneet jonkun koulutuksen, kaikki tietäisivät yhteiskunnassa paikkansa kriisin sattuessa. Se olisi tärkeää. Hyvä idea. Hyvä. Pekka Haavisto, kiitos. Alexander Stubb joutuu jäämään vielä sinne. Pekka Haavisto voi istua. Katsotaan, saadaanko lisää vauhtia tähän. Jallis Harkimo, ole hyvä, sinne Alexander Stubbin taistelupariksi. Puhutaan hieman johtajuudesta. Tasavallan presidentti johtaa ulkopolitiikkaa yhteistoiminnassa valtioneuvoston kanssa. Ja Harkimo, te olette julkisesti moittinut Stubbin johtamistyyliä. Olette sanonut, että ette ymmärtänyt sitä. No kertokaa nyt Alexander Stubbille, mitä te ette ymmärtänyt hänen johtamistyylissään, ja Alexander Stubb saa sitten vastata tietysti siihen. Siis mä en ymmärtänyt, mähän en voi kertoa, kun mä en ymmärtänyt. Ahaa, okei. Okay. Sehän on se juttu tässä. Muutenhan mä kertoisin, mikä olisi vikana. No, mutta kun mä en ymmärtänyt sitä, ja jos Alex on ollut pääministeri ja puolueen puheenjohtaja, ja hän on epäonnistunut johtamaan niitä, niin mikä on se juttu, mitä sä oot johtanut, mikä on onnistunut? No, ehkä asia on niin, että politiikassa johdetaan asioita vähän eri tavalla kuin esimerkiksi yksityisellä sektorilla. Olen kiitollinen siitä, että sä tulit meidän ehdokkaaksi silloin 2015 ja mähän johdin meidän puolueen silloin kakkossijalle ja ainoana hallitukseen. Epäonnistuminen on tietysti iso sana. Sitä tekee aina siinä tilanteessa, missä on ja pyrkii tekemään parhaimpansa. Johtamistyyliä minä haluan osallistaa. Eli minun mielestä on tärkeää, että johdetaan edestä, mutta annetaan mahdollisimman paljon vastuuta kansanedustajille tai muille kollegoille. Jos joku menee väärin, silloin johtaja, siis pääministeri ja puolueen puheenjohtaja, ottaa siitä vastuun. Jos menee hyvin, niin annan kredittiä siitä. Viimeisin esimerkki ehkä. Kun aloitin tuolla Firenzessä 4 vuotta sitten, meillä oli 30 henkilöä. Tänä päivänä eikä yhtään oppilasta eikä yhtään professoria. Tänä päivänä meillä on iskukykyinen keskus, jossa on 250 henkilöä, 100 oppilasta ja 22 professoria. Heiltä kannattaa kysyä, miten johtaminen meni.
No, Epäonnistuminen on, Jallis, aika Joo, iso mä sana. tiedän, mutta kokoomuksen aikana sä sanoit, että sä annoit niinku ihmisille vastuuta ja ne sai tehdä jotain. Joo, me saatiin tekstiviestiä, että mitä meidän pitää äänestää eduskunnassa. Että ei me oltu mukana päättämässä yhdestäkään asiasta silloin. Se päätettiin kaikki hallituksessa ja me ei saatu sanoa yhteenkään asiaan yhtään mitään. Mä en pitänyt yhtään puhetta eduskunnassa, mä en kysynyt yhdelläkään kyselytunnilla ja sä sanot, että jaetaan vastuuta kaikille. Ei ainakaan mä en saanut, mutta mä oon ehkä niin huono johtamaan, että mä en saa sitä vastuuta, mutta mä en saanut mitään vastuuta. Eli ei se ihan mennyt noin niin kuin sä sanoit. Ja mä muistan, kun me aloitettiin se, niin sun piti sisustaa se ryhmähuone jotenkin niin kuin laittaa mööpelit ja laittaa sinne ihan erilainen, että kaikilla olisi kivaa ja sitä ja tätä. Ja siitähän ei tullut yhtään mitään. Niin, ehkä mulla oli ilo ja kunnia olla 8 vuotta valtioneuvoston jäsen, eli hallituksessa, ja silloin sitä ehkä näkee, mikä on se ero hallituksen toiminnan ja sitten kansanedustajan välillä. Mulla on myös ollut ilo ja kunnia olla itse asiassa kaikkien nykyisten eduskuntapuolueiden kanssa jossain muodossa hallituksessa, ja välillä se kompromissin tekeminen on vaikeaa, mutta peruspointti on edelleen se, että varmaan jokainen meistä tekee virheitä. Tärkeintä on se, että ottaa vastuun. No niin, annetaan Stubbi vielä lyhyesti vastata sitten, että mikä mättää Harkimon johtajuudessa. Tuleeko mieleen asioita? No en mä lähtisi millään tavalla ikään kuin haastamaan, mutta mä haluaisin kysyä, voinko mä kysyä sulta? Mä kysyisin, että kun sä oot johtanut montaa organisaatiota ja projektia yksityisellä sektorilla, sä oot johtanut Jokereita, sä sait hallin aikaiseksi, Sipoon ranta ja niin edespäin, niin mikä ero sun mielestä on sen yksityissektorin johtamisen ja sitten julkisen sektorin johtamisen välillä? Koska mä arvostan sitä, että joku tulee bisniksen puolelta politiikkaan, mutta mikä niin kuin sulle, ja nyt sä johdat Liike Nyttiä, niin mikä ero niissä on? Lyhyesti sitten, kiitos. Joo, lyhyesti tulee siis. Niissä on pieni ero siinä mielessä, että sun pitää motivoida ihmisiä politiikassa, että ne on mukana. Ja sä voit päättää vähän rajummin yritysmaailmassa. Politiikassa sun pitää olla pehmeämpi ja sun pitää motivoida ihmisiä ja sun pitää saada ne mukaan. Ja se on se ero. En mä näe muuten siinä kauhean suurta eroa, koska jonkun pitää kuitenkin loppujen lopuksi päättää niistä asioista. Sä opit sen johtamisen, oot sä yksityisellä tai poliittisella puolella. No niin. Kiitoksia. Haluaako joku muu kommentoida Stubbin tai Harkimon johtajuutta? Nyt on elämänne tilaisuus kommentoida. Presidentti johtaa ja nyt saa kommentoida. Presidentti pitää johtaa Suomen ulkopolitiikkaa kaupungeissa kuten Washington, Lontoo, Peking ja New Delhi. Se taitaa olla presidentin tärkeä johtajuuskapasiteetti. Kyllä. Olkaa hyvä, voitte istua. Kiitos. Siellä oli Essayahilla käsi pystyssä. Ai. Annetaan vielä kommentoida tässä, kun paikkoja vaihdetaan. Joo, ajattelin juuri sitä kommentoida, että miten politiikassa päätöksenteko eroaa, että todellakin se matka siihen päätökseen on todellakin yhtä merkityksellinen kuin se päätös itsessään. Ja tämä on ehkä sellainen läksy, mitä monta kertaa siellä politiikassa pitää sitten harjoitella, että ymmärtää sen, miten tärkeää on niin kuin sitouttaa ne ihmiset, jotka sitten tulevat sen päätöksen taakse ja kuitenkin joutuvat elämään sen päätöksen kanssa, niin ymmärtää, että se matka sinne on aivan yhtä tärkeää kuin se varsinainen päätöskin. Tämä nähtiin esimerkiksi Suomen NATO-prosessissa. Se, että miksi se tehtiin niin osallistavalla tavalla, kun niitäkin äänenpainoja kuultiin, jossa sanottiin, että miksi se presidentti ei käy vaan viemässä sitä meidän NATO-hakemusta sinne eteenpäin, että miksi näin tehdään, että kaikki osallistetaan, puolueet, eduskunta. Ja tämä oli juuri se tapa, millä asiat pitää tehdä demokratiassa. Kiitos. Jatketaan vielä hieman taisteluparilla, sitten mennään laajoissa aiheissa eteenpäin. Jussi Halla-aho ja Pekka Haavisto, olkaa hyvä. Sulla on kiirettä. No niin. Jussi Halla-aho, olette syyttänyt silloista ulkoministeri Haavistoa salailusta, tietojen pimittämisestä ja valehtelusta eduskunnalle vuonna 2019 Al-Hol-tapauksen yhteydessä. Pakoileeko Haavisto johtajana vastuutaan teidän mielestänne? Kertokaa se nyt Haavistolle ja Pekka Haavisto saa sitten vastata. No Pekka Haavisto tietysti itse tietää parhaiten yksityiskohdat, jotka liittyvät niihin tapahtumiin, mutta itse tiedän sen, että eduskunnalle ei annettu asianmukaista tietoa siitä operaatiosta, jota suunniteltiin Al-Holin leirillä olevien ISIS-terroristijärjestön toimintaan osallistuneiden naisten evakuoimiseksi sieltä. Ja nämähän eivät ole sinänsä mitään salaisuuksia, nämä sanotaan kyseenalaiset toimintatavat, joita liittyy esimerkiksi konsulipäällikön kohteluun tai hänen käskyttämiseensä. Ja pidän
asiallisesti ottaen vääränä sitä, että verisen terroristijärjestön toimintaan vapaaehtoisesti lähteneitä henkilöitä lähdettiin suomalaisen veronmaksajan rahalla evakuoimaan Suomeen. Ja kaikkein suurimpana ongelmana pidän sitä, että Suomi ainoana Pohjoismaana, tiettävästi yhtenä harvoista Euroopan maista, ei ole saanut yhtäkään näistä henkilöistä rikosoikeudelliseen vastuuseen, eikä edes esitutkintoja ole tietääkseni aloitettu. Sain ulkoministerinä perintönä hallitukselta, jossa perussuomalaiset myös olivat ja sitten siniset, tilanteen, jossa oikeuskansleri oli sanonut, että suomalaisia lapsia, joita oli lähes 30 Al-Holin vankileiriä muistuttavissa olosuhteissa, pitää auttaa, jos se on mahdollista. Ulkoministerinä kysyin ministeriöstäni, mitä toimia on tehty, miten on valmistauduttu tähän, mitään juurikaan ei ollut tehty. Käynnistin ulkoministerinä toimet ensimmäisten kontaktien saamiseksi kurdihallintoon, jotta nämä lapset voitaisiin turvallisesti saada kotiin. Tämä oli erittäin vaikea neuvotteluprosessi ja sen kestäessä oli erittäin vaikea jakaa yksityiskohtaista tietoa näiden lasten tai heidän äitiensä tilanteesta, koska siinä oli suuri turvallisuusriski näiden lasten tulevaisuuden osalta. Saimme pikkuhiljaa perhe kerrallaan näitä lapsia tuotua Suomeen. Niille lapsille, jotka eivät vielä ensimmäisen erään mahtuneet, järjestettiin koulunkäynti. Olimme ainoa maa, joka piti etäkoulua puhelimen kautta Al-Holin leirillä. Ja kun Suomi oli näyttänyt mallia, saimme siitä paljon kehuja Yhdysvalloilta, miten tämän evakuoinnin teimme. Muut maat seurasivat perässä, muun muassa Saksa. Suomi näytti mallia lasten oikeuksien puolustamiseksi. Suomi mahdollisesti näytti mallia tässä asiassa, mutta Suomi ei ole ottanut mallia muilta mailta. Ja kuten sanottua, Suomi ei ole saanut yhtäkään näistä ihmisistä rikosoikeudelliseen vastuuseen. Me tiedämme, että he ovat osallistuneet erittäin väkivaltaisen ja brutaalin terroristijärjestön toimintaan vapaaehtoisesti uskonnollisen radikalismin ajamana. Ja monet näistä ihmisistä Suomeen palatessaan tekivät aivan selväksi sen, että he eivät ole mitenkään irtaantuneet tästä ideologiastaan. Äitien osalta suomalainen voimassa oleva lainsäädäntö oli sellainen, että heidät kuulusteltiin täällä, selvitettiin heidän mahdollinen rikollisuutensa suhteessa Suomen lakeihin. Ja näissä poliisin suorittamissa kuulusteluissa ymmärtääkseni sitten tällaisia ei löytynyt. Itse en ole vastuussa siitä terrorismia koskevasta lainsäädännöstä. Ulkoministerinä hoidin lasten evakuoinnin. Ajattele, Jussi Halla-aho, jos lapset olisi jätetty sinne. Meillä olisi Suomen passilla olevia lapsia, jotka kasvaisivat murrosikään terrorismin tyylisissä olosuhteissa ja saisivat mahdollisesti koulutuksen tällaisiin, eikä heillä Suomen kansalaisuus peruuntuisi mihinkään. Nyt he ovat täällä Suomessa, ovat normaalin koulunkäynnin piirissä, heistä kasvaa normaalia ihmisiä. Miten sinä voit tuollaisesta mennä takuuseen? Kuten sanottua, näiden lasten vanhemmat kannattavat erittäin brutaalia ja raakaa ideologiaa, eivätkä ole näyttäneet mitään merkkejä siitä, että he olisivat irtautuneet siitä. Satun tietämään tästä sen verran, en voi mitään yksityisiä avata, mutta hyvin monet näistä äideistä olivat tietysti katumaan päällä. He olivat menneet sinne, tehneet varmasti elämänsä suurimman virheen, mutta miksi rankaisisit lapsia siitä virheestä, mikä äidit ovat tehneet? Miksi antaisit lapsille sen rangaistuksen? No, minun mielestäni on pikkuisen hurskastelevaa sanoa, että nämä naiset ovat katuneet päätöstään. He katuivat päätöstään sen takia, että ISISille kävi huonosti Syyriassa. Mutta jättäisit lapset, nyt ymmärrän sinun vaihtoehtosi olisi jättää lapset sinne vankileirille ja antaa heidän kasvaa siellä Suomen kansalaisina, murrosikäisiksi, aikuisiksi. Meillä olisi 30 todennäköisesti ongelmatapausta, jotka eivät koskekaan koulua, ovat Suomen kansalaisia ja vielä katkeria siitä, että isänmaa on heidät hylännyt. Mutta minun mielestäni sinä kyllä nyt pakenet hiukan omaa vastuutasi. Sinä olet keskeisenä ministerinä hallituksessa, vetoat siihen, että ulkoministerinä et ollut vastuussa terrorismia koskevasta lainsäädännöstä, joka Suomessa selkeästi ei ollut ajan tasalla verrattuna kaikkiin muihin Pohjoismaihin. Mitä sinä teit hallituksessa sen eteen, että terrorismilainsäädäntö olisi saatettu sille tasolle? Muutimme sitä, mutta emme taannehtivaa lainsäädäntöhän ei voi tehdä. Eli näiden naisten kohdalla käytettiin sitä lainsäädäntöä, joka oli tietenkin voimassa heidän siirtyessään sinne alueelle. Taannehtivaa lainsäädäntöhän ei voi tehdä ja sitten uutta lainsäädäntöä teimme muun muassa sillä tavalla, että tällainen terroristiseen toimintaan osallistuminen tässäkin muodossa on kielletty. No Hyvät niin. presidenttiehdokkaat, kiitoksia Kiitos oikein paljon. paljon Sinähän on jo tästä. väittelyn tynkään selvästi havaittamassa. Kyllä. Kiitos teille. Ja vaihdetaan seuraavaan aiheeseen. Yhdysvallat on Suomen liittolaisista turvallisuuspoliittisesti tärkein ja puhumme seuraavaksi siitä. Suhteiden ylläpitäminen Yhdysvaltoihin on presidentin keskeinen tehtävä. Pekka Haavisto, nyt otit hieman vettä, niin saatte jatkaa. Olette ollut sitä mieltä, että Suomi voisi lähettää sotalaivan Punaiselle merelle turvaamaan siellä liikkuvia länsimaisia laivoja.
niin onko tämä nyt sitä uutta suomalaista turvallisuuspolitiikkaa, jota te haluaisitte ajaa, että olemme heti mukana, jos Yhdysvallat iskee jonnekin? No ajattelen operaatio Atalantaa, joka keskittyi somaliterroristeihin Somalian rannikolla. Olin silloin eduskunnan puolustusvaliokunnan jäsen ja kysyin tällaisen tyhmän kysymyksen meidän puolustusvoimien johdolta, miksi emme osallistu somaliterrorismin vastaiseen operaatioon. Silloin sanottiin, että tätä ei ole oikein ajateltu, mutta ei taida olla laivaakaan siihen tarkoitukseen. Ja sitten löytyi miinalaiva Pohjanmaa ja sillä osallistuttiin. Ja minusta oli hienoa, että saatiin Somalia terrorismi kuriin siellä rannikolla. Ja nyt kun katson, että muun muassa Norja on mukana, Hollanti on mukana tässä Punaisen meren turvaamisoperaatiossa, Suomen intressi on vapaa merenkulku maailmalla. En puhu nyt millään tavalla Jemenin pommituksesta tai sen tyyppisestä toiminnasta, mutta siitä, mihin muut maat osallistuvat merenkulun vapauden puolustamiseen. Minusta meille kuuluisi se sama asia, mikä Norjalle tai Hollannille. Ja nythän tässä käydään keskustelua siitä, että Euroopan unioni tekee tästä yhteisoperaation. Eli ilman muuta osana Euroopan unionia me tullaan toimimaan. Tässä ei ole kysymys sinällään niin kuin amerikkalaisesta politiikasta, vaan me tehdään edelleen meidän ulkopolitiikkaa eurooppalaisessa kontekstissa. Puolustus ja turvallisuus, siihen nojaudutaan enemmän amerikkalaisiin. Käsi ylös kaikki ne ehdokkaat, jotka olette sitä mieltä, että meidän pitää lähteä sinne Punaiselle merelle. Osana EU-operaatiota. Saako se on eri asia. Urpilainen. Niin siis ehdottomasti meidän pitää tukea sitä operaatiota ja siitähän ulkoministerit ovat parhaillaan keskustelleet Brysselissä. Mutta mun käsitys on se keskusteltojani myöskin puolustusvoimien edustajien kanssa, että meillä ei tällä hetkellä ole itse asiassa sellaista kalustoa, joka vastaisi niitä tarpeita, joita mahdollisesti tähän EU-operaatioon tarvitaan. Et esimerkiksi miinalaima Pohjanmaa ei välttämättä ole sellaista kalustoa, mitä nyt tähän kriisinhallintaoperaatioon tarvitaan. Mutta poliittinen tuki pitää antaa ja totta kai voi olla, että sitten meillä on siviilejä sellaista asiantuntemusta, jota me voidaan mahdollisesti tähän operaation palvelukseen tarjota. Ja oliko Rehnillä lisättävää tähän? Olen samaa mieltä Jutan kanssa, eli periaatteessa voisimme hyvin osallistua, mutta meillä ei tällä hetkellä ole ilmeisesti sellaista kalustoa puolustusvoimienkaan mielestä. Ja on hyvin tärkeää, että ollaan mukana siinä operaatiossa, minkä Euroopan unioni on nyt käynnistämässä. Li Andersson, olette ollut sitä mieltä, että Suomen ei pidä ryhtyä liikaa peesaamaan Yhdysvaltoja. Mitä tarkoitatte konkreettisesti? No mä tarkoitan oikeastaan sitä, mihin tässä viitattiin. Eli Suomi päättää itsenäisesti omasta ulkopoliittisesta linjastaan myöskin jatkossa. Tämä on ehkä pikkasen hämärtynyt myöskin näissä presidentinvaalikeskusteluissa, kun puhutaan NATO-Suomesta ja NATO-presidentistä, että ties mitä. Välillähän on sanottu myöskin, että on yhtä monta ulkopolitiikkaa Naton sisällä kuin jäsenmaata. Ja siksi oleellista, jos miettii meidän ulkopoliittista vaikuttamista, minkälaisia kantoja me otetaan YK:ssa, miten me suhtaudutaan Gazan sotaan tai muun tyyppisiin konflikteihin, niin me päätämme itse. Ja itse lähden siitä, että Suomen pitää tehdä vahvan arvopohjaista ulkopolitiikkaa myöskin jatkossa, että siellä näkyy ne meidän painotukset ihmisoikeuksista, KV-oikeudesta, sen kunnioittamisesta, rauhan rakentaminen ja rauhan välitys. No, olisitteko te presidenttinä viemässä suomalaisia operaatioon nyt Punaiselle merelle? No riippuu täysin siitä operaatiosta, eli jos on kyse tällaisesta kriisinhallintaoperaatiosta, mitä EU yhdessä tekee, niin totta kai sitä pitää sitten arvioida sen mukaan, että onko meillä jotain annettavaa siihen operaatioon. Entäs jos on NATO-operaatio? Minun mielestäni ehkä suurempi ongelma, jos me puhutaan tästä Punaisesta merestä, on myöskin se, että meidän pitäisi enemmän keskittyä siihen, miten me voidaan puuttua senkin konfliktin juurisyyhyn, joka on tämä Gazan sota. Okay. Sen ratkaisemiseksi tarvittaisiin enemmän toimia niin Suomelta kuin kansainväliseltä yhteisöltä kuin EU:lta. Kyllä, Alexander Stubb, te olette sanonut, että suurimmassa osassa asioista Suomi peesaa Yhdysvaltoja, mutta mitkä ovat ne asiat, joissa ei sitten peesata? No, yksi esimerkki nyt lähiajolta mun mielestä on Gazan kriisi siinä mielessä, että Yhdysvallathan ei hyväksynyt yhtä päätöslauselmaa, jossa haettiin sitä humanitaarista tulitaukoa Gazaan. Tämä oli sellainen kysymys, missä mun mielestä Suomen olisi pitänyt olla eri linjoilla. Jos oikein tuonne historiaan taaksepäin katsotaan, niin Irakin sota on ehkä se suurin, missä mun mielestä esimerkiksi ei Suomen olisi pitänyt, eikä silloin peesattukaan. Oliko tästä Punaisen meren operaatiosta nyt kaikki siis herttaisen samaa mieltä, vai oliko joku, joka ei olisi lähettämässä suomalaisia sinne operaatioon? Mika Autola. Tarvittiin kertoa kannat jo. Joo, tuossa siis kanta on se, että totta kai ollaan mukana tukemassa merenkulun vapautta, koska se myös Itämerellä ja tuolla arktisella alueella saattaa olla tärkeää. Eli tietty solidaarisuus on hyvä olla, mutta myös se kompetenssikyvykkyys, niin sitäkin tarvitsisi olla. Ehkä sitä tulevaisuudessa voi Suomessakin olla, että voidaan näihin hankaliin paikkoihin mennä, mutta itse näen semmoisen sipulimallin, jossa siellä ytimessä
on Suomen selviytyminen ja ne keskeiset arvot, kuten tasa-arvo, ne on siellä ytimessä. Ja sitten kun mennään kauemmaksi maailmalle, niin meidän pitää katsoa, että riittääkö meidän paukut. Kuuta ei kannata kurotella taivaalta. Tehdään se, mitä yksin kyetään tekemään omin käsin ja liittolaisten kanssa, mitä heidän kanssaan kyetään tekemään. Mutta siinä se sitten on, se on sitä pragmaattista suomalaista. Eli vastaus, mihin kohtaan se punainen meri siinä teidän sipulissanne oikein asettuu? Se rupeaa olemaan siellä vähän ulkokuorella. Että luulen, että siellä on kyvykkäitä. Siellä on Yhdysvallat ja Iso-Britannia on mukana. Heillä on sitä kalustoa, siellä tarvitaan ohjusten torjuntaa, siellä tarvitaan kyvykkyyttä iskeä Jemeniin. Kyllä meillä voi olla jokin rooli, kun ajatellaan sitä, että annetaan vihreätä valoa vaikka Euroopan unionille lähteä mukaan tähän. Eli osoitetaan se meidän hyvä tahto, niin me ehkä sitten jonain päivänä saamme osaksemme hyvää tahtoa. Hyvä. Jussi Halla-aho. No, Suomi ei ole mikään varsinainen globaali merimahti, ja kun ajat ovat tällaiset, niin kyllä meidän suorituskykymme ovat aika lailla sidottuja meidän oman alueemme puolustamiseen ja kansallisen ja tietysti yhteistyössä Natonkin pidäkkeen ylläpitämiseen. Ei tällaisiin operaatioihin minun mielestäni pidä pelkästään poliittisena julistuksena osallistua, vaan nimenomaan siltä kantilta, jonka Liikin toi esiin, että onko meillä mitään annettavaa siihen. Ilman muutahan on selvää, että jos kauppamerenkulku häiriintyy tuollaisella täysin kriittisellä alueella, niin kyseessä ei ole pelkästään jonkun muun ongelma, vaan se on myös Suomen ongelma. Oliko Harkimolla vielä tähän? Niin, tämä on vähän ihmeellinen keskustelu, kun me ei edes tiedetä millä tavalla me autettaisiin. Me vaan sanotaan, että me lähdetään auttamaan. Ei meillä ole laivaa laittaa sinne, ei meillä ole oikeastaan mitään, millä me lähdetään auttamaan. Mutta tämä on tärkeä asia, koska jos tämä merenkulku ei toimi Suezin kanavan kautta ja ne joutuu kiertämään koko Etelä-Afrikan, niin se vaikuttaa vientikustannuksiin, se vaikuttaa kaikkeen. Jos sitten öljyhinta vielä nousee, niin se vaikuttaa koko talouteen ja se lamauttaa talouden. Siksi se pitää saada kuntoon, mutta mun mielestä on vähän absurdia puhua, että lähdetään auttaa, kun me edes puhutaan, miten me autetaan tai mitä me... Mikä on nyt vastaus? Teko tunnette nämä alukset, niin voitteko kertoa? Ei meillä ole mitään, millä mennä sinne. Kyllä mä soutaenkaan lähde Eli sinne. ei mennä, kun ei ole alusta vessa. Ei. No ensinnäkin tähän, kun Li sanoi, että tähän Jemenin tilanteen syy on Gazan sota, ei millään tavalla, vaan siellä taustalta löytyy kyllä Venäjän rahoittama, tai Venäjän tukema Iran, joka rahoittaa näitä kapinallisia. Tämä Jemenin tilanne on ollut pitkään, vuosikausia, tämä kapinallisten tilanne siellä myöskin, mutta nyt, niin kuin me nähdään, niin Venäjä triggeröi siellä taustalla ja on nyt saanut sitten tällä tavalla myöskin epävakautta sitten meidän taloudelliseen tilanteeseen ja hyvin mahdollista, niin kuin tässä Jallis kuvasi, että sen jälkeen kun merireitit pitenee, tavaroiden hinnat nousee, inflaatio kiihtyy, tällähän pystytään maailmantaloutta heiluttelemaan. Mä yritän vielä muotoilla tämän asian jotenkin toisin. Siis idea tässä kysymyksessä oli siis se, että olemmeko me nyt, kun me olemme Naton jäseniä, me olemme Yhdysvaltain läheisiä liittolaisia, onko meidän herkkyytemme ikään kuin tullut isommaksi lähteä mukaan tällaisiin operaatioihin? Jos mä siitä jatkan, niin jos me puhumme niin kuin NATO-operaatioista, mitä tehdään Naton ulkopuolella, niin kuin niiden osalta Suomi myöskin jatkossa pitää aina harkita tapauskohtaisesti, missä me olemme mukana ja missä ei, ja myöskin ne riskit, jotka siihen liittyy, eikä meidän ole mitään pakkoa lähteä, vaan me voimme edelleen soveltaa sitä linjaa, mitä me itse täällä päätämme, että on meidän niin kuin ulkopolitiikkamme. Viitaten tähän, mitä Sari sanoi, niin totta kai Jemenin sisällissota on pidempiaikainen konflikti, joka on ollut käynnissä, mutta ei ole kyllä paikkansa pitävää myöskään väittää, että tämä Punaisen meren tilanne ei liittyisi lainkaan Gazan sotaan. Se on yksi osoitus niistä eskalaatioriskeistä, joka on olemassa niin kauan kuin tämä Gazan sota jatkuu, joka linkittyy koko tähän laajempaan niin kuin Lähi-idän tilanteeseen, sen epävakautumiseen, ja on myöskin syy sille, minkä takia koko kansainvälisen yhteisön intressissä pitäisi olla saada tämä Gazan tilanne mahdollisimman nopeasti hallintaan. Hyvä. Iran löytyy sitten sieltä Pekka takaa. Haavisto, Olli Rehn ja Alexander Stubb. Itse ajattelen niin, että me ollaan itse asiassa osallistuttu moniin NATO-operaatioihin. Oltiin Afganistanissa, Kosovossa, Irakissa. Meillä on näistä kokemuksia, joka kerta ollaan harkittu erikseen. Sitten on operaatioita, joihin ei ole osallistuttu aikaisemmin. 2011 Libya. Mielestäni oli oikein, että ei osallistuttu siihen operaatioon silloin. Jokaisessa käytetään harkintaa. Ja tulevaisuudessa on ihan selvää, että meidän ulkopolitiikkaa ei johdeta Washingtonista tai Brysselistä, sitä johdetaan Suomesta, katsotaan Suomen etu, mutta tässä tuli minusta hyvin, Jussi Halla-aho puhui tästä, että tämä merenkulun etu on yksi Suomen etu.
Se, mitä sinne voidaan sitten lähettää paikan päälle, ei varmaan ole alusta, olisiko miehistöä, olisiko henkilökuntaa, olisiko operaation ehkä esikuntatoimintoihin osallistumista. Siinä on monta eri variaatioita, mutta täytyy katsoa Suomen edun kannalta. Sitten ollaan mukana, kun Suomen etu on siellä olemassa. Olli Rehn. Puhutaan ihan suoraan tästä Pohjois-Irlannin tilanteesta, niin se on niin kovaa sodankäyntiä, että siellä tarvitaan kaikki ne ohjus- ja merisota iskujen ja tapahtuminen, että siellä tarvitaan sitä kokonaisvaltaista sotilaallista järjestelmää, ja sellainen on käytännössä Yhdysvalloilla, jossain määrin myöskin Britannialla. Suomella ei oikein ole siinä kovin merkittävää roolia. Periaatteessa kyllä Suomen kannattaa suhtautua myönteisesti NATO-yhteisiin ponnistuksiin tai Euroopan unionin yhteisiin tämän tapaisiin operaatioihin, mutta aina tietysti tehdään se oman harkinnan pohjalta ja sen pohjalta, että mitä annettavaa meillä on siihen tilanteeseen. Kiitos. Tasavallan presidentillä olisi tässä yksittäisessä tapauksessa tällä hetkellä yksi erityinen tehtävä, eli suomalaisten rauhanturvaajien tilanteen turvaaminen. Meillä on, ja tämä usein unohdetaan, UNIFILissa Libanonissa noin 120 rauhanturvaajaa. Se on yksi räjähdysherkin paikka tällä hetkellä, koska siellä on Hizbollah. Sen lisäksi meillä on Israelissa tukku rauhanturvaajia ja myös Irakissa. Eli tällä räjähdysherkällä alueella meillä on tällä hetkellä noin 300 suomalaista rauhanturvaajaa, jotka ovat ominlaisissa operaatioissa. Minulle se olisi se tärkein tehtävä juuri nyt tasavallan presidentin pöydällä. Mutta te kuitenkin olisitte valmis laittamaan, siis esimerkiksi jos meillä olisi se laiva, niin laittamaan sen Punaiselle merelle huttikapinalaiset ampuu ohjuksilla laivoja siellä. Kyllä, ilman muuta, mutta tässä on kyse huomattavasti laajemmasta vyyhdistä, että siinä mielessä on vähän eri mieltä Liin kanssa, että tämä ei vaan Gazan kriisi. Eli meillä on tilanne, jossa Iran pystyy ohjaamaan tällä hetkellä 3 terroristijärjestöä, Hutia Jemenissä, sitten Gazassa Hamasia ja Hizbollahia tuolla Libanonissa. Arabimaathan on ne, jotka on kaikista mielenkiintoisimmassa tilanteessa tällä hetkellä, koska he tukevat Jemenin normaalihallintoa, eivätkä pidä huteista, mutta he eivät pysty tekemään interventiota tässä, koska he joutuvat valitsemaan 2 pahan välillä, eli Israelin ja Hutien, ja siinä tapauksessa ovat Hutien päällä. Ja tällä hetkellä sitten nimenomaan merenkulun tyrehtymistä, kuten Jallis sanoi, niin se yritetään nyt saada hoitoon. Se, että Suomi olisi siinä jollain tavalla mukana, toivottavaa, jos mahdollista, mutta koko sillä alueella pitää nyt välttää eskalaatiota. Jutta Urpilainen, onko Suomi menossa yhä kovempiin operaatioihin? Todennäköisesti on. Ja mä ajattelen niin, että Suomi on turvallisuuden tuottaja, ei sen kuluttaja. Ja kun me olemme liittyneet NATOon, niin kyllä meidän pitää silloin pystyä kontribuoimaan, eli tuomaan lisäarvoa kaikkiin niihin NATOn strategian 3 elementtiin, eli pelotteeseen ja puolustukseen. Me ollaan investoitu puolustukseen, me ollaan sitouduttu pitää meidän puolustusmäärärahat 2% tasolla PKT:stä. Se toinen elementti on kriisinhallinta ja kriisinhallintaoperaatio. Että minusta Suomen pitää osallistua myöskin siihen. Pekka tässä kuvasi myös historiaa, miten me olemme tehneet sekä sotilaallisen että siviilikriisinhallinnan puolella. Ja sitten se 3 on strategiset kumppanuudet, jota myöskin NATO tällä hetkellä pohtii Afrikkaan, mutta myöskin Tyynellemerelle. Ja kaikkiin näihin mielestäni Suomen oman ulkopolitiikkansa kautta pitää myöskin osallistua ja tuoda lisäarvoa. Mitä mieltä Jussi Halla-aho on yhä kovemmista operaatioista? No, onko Suomen herkkyys amerikkalaisvetoisiin operaatioihin osallistumiseen muuttunut? Kyllä ja ei. Aivan niin kuin Pekka tuossa sanoi, niin Suomi oli Naton ulkopuolellakin osallisena useisiin amerikkalaisten vetämiin operaatioihin. Toisaalta on Nato-maita, jotka ovat suhtautuneet Yhdysvaltain operaatioihin hyvin kriittisesti ja olleet osallistumatta niihin. Mutta tosiasia on se, että Suomen NATO-jäsenyyden myötä ja Venäjän kielteisen kehityksen myötä Yhdysvallat on meille aivan eri tavalla tärkeä liittolainen, ja Suomen turvallisuus suurelta osin tällä hetkellä nojautuu NATOon, jonka suorituskyky taas nojautuu Yhdysvaltain suorituskykyyn. Ja kyllä tämä on tosiasia, jonka kanssa varmaan tullaan elämään, ja se pitää huomioida. Joo, lyhyet puheenvuorot vielä, Li Andersson ja Jallis Harkimo, sitten jatketaan. Joo, no tämä on kyllä kysymys, jossa on eroja ehdokkaiden välillä, koska tästä olen kyllä eri mieltä. Että se iso sitoumus, mikä Suomi on tehnyt, kun me liityttiin NATOon, liittyy tähän kollektiiviseen puolustukseen. Ja on eroa siinä, puhummeko NATOn ulkopuolella tapahtuvista sotilaallisista operaatioista, jossa on kyse siitä, että Yhdysvalloilla tai jollain muullakin maalla on niin kuin intressejä NATOn ulkopuolella, jotka ei liity tähän NATOn kollektiiviseen puolustukseen tai alueelliseen puolustukseen.
Ja niiden operaatioiden kohdalla minun mielestäni Suomella ei ole tarvetta muuttaa sitä linjaa, mikä meillä on ollut tähän asti. Että mikä kun täällä nyt linjattaisiin, että NATO-jäsenyyden seurauksena meidän pitäisi mennä yhä kovempiin operaatioihin, vaan soveltaa sitä samaa lähestymistapaa, mikä meillä on ollut tähän asti. Tapauskohtainen harkinta, harkitaan myöskin riskejä. Me puhumme tässä kohtaa nyt, jos me puhutaan kovemmista operaatioista, myöskin suomalaisten hengistä ja heidän turvallisuudestaan. Ja huolellisesti harkita, missä meillä voi olla rooli pelattavana ja missä meidän ei kuulu. Eihän kukaan liian esittänyt, että me automaattisesti menisimme Tässä kovempiin puhuttiin operaatioon, kovemmista vaan nimenomaan, että ne tehdään tapauskohtaisesti ne päätökset niin kuin on tähän astikin Kysymys tehty. oli kovemmista operaatioista Mukana voi olla myöskin siitä kovempia operaatioita, jos me tehdään se päätös ja ensiksi me tehdään arvio, me arvioidaan riskit, me arvioidaan onko meillä jotain annettavaa sinne ja sen jälkeen voi olla monia syitä, miksi me päätämme myöskin osallistua kovempiin operaatioihin. Kategorisesti niiden poissulkeminen. Kuunnellaan Harkimon riskiarvio tähän väliin. Niin, no ensinnäkin me ollaan ihan eri tilanteessa kuin aikaisemmin. Me emme mukaan, meidän pitää samalla lailla tehdä kuin aikaisemmin. Me kuulutaan NATOon, me joudutaan tekemään nämä eri lailla. Mutta se, mitä mä kaipaisin, on vähän enemmän avoimuutta tähän asiaan. Esimerkiksi, jos me ajatellaan tätä isoa sotaharjoitusta, joka nyt toteutuu, mä en tiedä, koska se toteutuu, koska sitä informaatiota. Se on Ruotsin kautta me ollaan saatu tietää, että on iso sotaharjoitus keväällä Lapissa tai missä se nyt sitten siellä on, koska siitä ei ole kerrottu mitään. Niin mä toivoisin, että tämä olisi vähän avoimempaa. Totta kai mä ymmärrän, että niitä sotilaallisia asioita ei kerrota, koska se on sotasalaisuus. Mutta on se noloa, että Ruotsista tulee tieto meille, että me ollaan isossa sotaoperaatiossa mukana, niin kyllähän ne periaatteessa pitäisi informoida Suomessa. Tämä meni vähän eri asiaan. Sari Essayah vielä lyhyesti. Joo, nyt on ensinnäkin tärkeää muistaa, että kyllähän preventiivistä toimintaa on muuallakin kuin NATO-maiden sisällä. Eli kyllä totta kai on operaatioita, jotka nimenomaan ehkäisevät sitä, että suurempi uhka ei kohdistu silloin esimerkiksi Suomeen tai johonkin muuhun NATO-maahan. Ja on silloin ymmärrettävä, että totta kai tämän tyyppisissä operaatioissa tapauskohtaisesti, aivan niin kuin sanoit, mutta on aika naivia ajatella, että ainoat uhkat, joihin NATOssa reagoidaan, on ne, jotka kohdistuvat NATO-maihin. Kyllä, kiitoksia. Kun nousivat nämä kovemmat operaatiot nyt tähän Framille, niin otetaan yleisökysymys. Me ollaan kysytty myös yleisöltä kysymyksiä me Iltalehden lukijoilta. Niin tällainen Kaisu 23 kysyy, että olisitteko presidenttinä valmis lähettämään sotilaita tehtävään, jossa heitä hyvin todennäköisesti kuolee? Jos olette, nostakaa käsi ylös. Alexander Stubb oli ensimmäinen kädennostaja. Minun mielestä sehän on ilman muuta selvää, niinhän me olemme aikaisemmin tehneet. Siis Suomihan on ollut rauhanturvaamisen suurmaa. Hyvin todennäköisesti oli tämä kysymyksen muotoilu. Se on osa niitä velvollisuuksia, mitä me olemme olleet mukana IFOR ja SFOR-operaatiossa Bosniassa. 1000 sotilasta, KFOR Kosovossa, sen jälkeen ISAFissa. Olin itse ulkoministeri, kun yksi meidän sotilaista kuoli, muistaakseni Petri Immonen ISAF-operaation yhteydessä. Se on se riski, jonka suomalainen sotilas joutuu operaatiossa tekemään. Se on se velvollisuus, mikä meillä myös on. Tanskaan verrataan, NATO-maa Tanskaan verrataan, niin Tanska on näissä operaatioissa, esimerkiksi Afganistanissa, ollut paljon kovemmissa paikoissa. Ja nyt kun me olemme NATO-maa, niin kysymys oli siitä, että kuinka koviin paikkoihin presidenttinä ollaan valmiita lähettämään. Halla-aho voisit jatkaa. Niin, siis me tulemme lähettämään hyvin todennäköisesti, jos tarve vaatii, suomalaisia sotilaita koviinkin operaatioihin. Olemme tehneet sen aikaisemmin ja tulemme tekemään sen tulevaisuudessa. Meidän tavoitteena on pitää huoli siitä, että NATO pysyy vahvana, operaatiot toimivat ja totta kai siinä mukana se, että suomalaiset sotilaat eivät kuole. Jokainen operaatio käsitellään hyvin tarkkaan. Sen olen kokenut 8 vuoden aikana ulko- ja turvallisuuspoliittisessa valiokunnassa. Tehdään arviot, riskiarviot ja totta kai jokainen sotilas lähtee sinne vapaaehtoisesti sopimuksen Kiitos pohjalta. Alexander Stubb. Tästä varmaan kaikki haluavat lausua, niin mennään sieltä järjestyksestä. Halla-aho. No, Suomi kuuluu sotilasliittoon, jonka jäsenmaat ovat omine resursseineen mukaan lukien sotilaat sitoutuneet puolustamaan kaikkia hyökkäyksen kohteeksi joutuneita jäseniään. Ja olisihan se nyt aika erikoinen ajatus, jos joku jäsenmaa ilmoittaisi, että me osallistumme vain sellaisiin operaatioihin, joissa sotilaat eivät ole kuolemanvaarassa. Siinä mielessä tämä on ehkä vähän kummallista pohdintaa. Niin
Tietenkin tässä kysytään nyt, että minkä tyyppisestä operaatiosta on kysymys. Onko kysymys jonkun NATO-maan puolustamisesta, jolla meillä on totta kai osana kollektiivista puolustusta, meillä on ihan erilainen vastuu myöskin osallistua siihen, kuin sitten esimerkiksi operaatiosta Lähi-idässä tai operaatiosta Afrikassa. Ja kyllä mä ajattelen niin, että haluaisin pyrkiä välttämään sellaista päätöstä, jossa tietoisesti olisin lähettämässä suomalaisia sotilaita kuolemaan. En haluaisi presidenttinä olla sellaista kannattamassa. Ja sen takia mä reagoin myös tähän aikaisempaan keskusteluun, että minusta niin kuin lähtökohtaisesti, kun me olemme NATOon liittyneet, meidän pitää myöskin osallistua NATOn operaatioihin. Minusta se on osa sitä jäsenyyttä. Että se on vähän sama kuin me liityttiin EU:hun, niin kyllä me niissä pöydissä istutaan, joissa päätöksiä tehdään ja ollaan myöskin osallistumassa ja kantamassa vastuuta. Mutta jokaisesta operaatiosta totta kai ja siitä osallistumisesta, varsinkin jos kysymys on Euroopan ulkopuolisesta alueesta, niin tehdään tapauskohtaisesti päätös. Mutta meidän pitää henkisesti minusta valmistautua siihen, että koviinkin operaatioihin suomalaisia sotilaita jatkossa tulee osallistua. Mika Autola. No on päivänselvä, ettei kukaan tieten tahtoen ihmisiä kuolemaan lähetä, mutta sota on rumaa, kun katsoo mitä tuolla Ukrainassa tapahtuu. Siinä kuolee ihmisiä ja jos kysymyksessä on Suomen välittömät intressit, NATO 5. artikla, jos se laukaistaan, ajatellaan vaikkapa Itämeri-skenaariota tai arktisen alueen huippuvuodeskenaariota, että Venäjä tekisi siellä jonkun operaation, niin silloin on pakko toimia, että se uskottavuus säilyy. Ja siinä saattaa sitten myös ihmisiä valitettavasti menehtyä isänmaan eteen. Mutta tärkeintä on se, että se pelote pysyy, että näistä asioista voidaan avoimesti puhua tässä ja nyt. Ja tämä taitaa olla ensimmäiset presidentinvaalit, kun näin itse asiassa Suomessa tehdään. Eli näistä ydinasioista voidaan puhua avoimesti ja suomalaisia ei pidetä enää niin kuin ulkopoliittisesti jotenkin suojeltavina olentoina, vaan kansalaisina, jotka äänestävät, kun heille annetaan ne tiedot ja ne erot ehdokkaiden välillä tulee näkyviin. Harkimo. No NATOhan kokoaa semmoista nopean toiminnan joukkoja ja ne tekee suunnitelmia ja niillä on harjoituksia koko ajan ja varmaan ne päätökset tehdään sitten yhdessä Naton kanssa siellä, että lähdetäänkö me johonkin operaatioon. Ja varmaan siellä oletetaan, että kaikki osallistuu solidaarisesti kaikkiin operaatioihin, koska ollaan osa NATOa ja jos NATO lähtee jonnekin, niin me lähdetään sillä suuruusluokalla, mihin meillä on mahdollisuus. En mä voi nähdä sitä, että me yksitellen täällä nyt sit päätetään, että me ei lähdetä tohon NATO-operaatioon, vaikka kaikki muut lähtee tohon. Että ei se ihan niin voi mennä, että kyllä meidän yhdessä NATOn kanssa pitää olla tekemässä näitä päätöksiä ja lähtemässä niihin paikkoihin, mihin NATO lähtee. Jos pystyttäisiin tarkennamaan vielä sen verran, että pysytään vähän raiteilla, niin kun meillä on aikaisemmin entisessä maailmassa totuttiin siihen, että meillä on kriisinhallintaoperaatioita, rauhanturvaamisoperaatioita, niin nyt puhutaan myös tämmöistä niin sanotusta rauhan pakottamisen operaatioista. Sari Essayah. Niin, meillä TP-UTVAssa käydään kaikkiin operaatioihin lähtemiset kyllä läpi ja tässä täytyy muistaa, että myöskin eduskunnalle on aina annettava tieto siitä, että mihin suomalaisia ollaan lähettämässä. Myös jälkikäteen nämä asiat käydään läpi eduskunnassa. Annetaan selonteko siitä, että millä tavalla ollaan oltu läsnä esimerkiksi jossakin operaatiossa. Eli kyllähän meillä koko Suomen niin kuin poliittinen ja vastuuta kantava, voisi sanoa meidän niin kuin establishmentti on mukana. Sari Essayah vetäisi sen rajan. Mutta nyt täytyy muistaa, että ei ole ihan pelkästään se, että me puolustamme Suomen rajoja, niin ihan sekin saattaa asettaa ihmisen hengenvaaraan. Eli meidän nuoret varusmiehet tänäkin päivänä vannovat, että en jätä paikkaani missään olosuhteissa. Se on aika tiukka se sotilasvala, mikä suomalaiset nuoret vannovat ja siinä mielessä on ymmärrettävä se, että ihan jo isänmaan puolustaminenkin on sellainen asia, jossa voidaan joutua hengenvaaraan. Kyllä, Li Andersson. Tässä on kaksi ihan eri asiaa. Siis tämä periaatteellisesti merkittävä ero on siinä, puhummeko tämän Naton kollektiivisesta puolustuksesta ja siihen liittyvistä tehtävistä. Se on se iso sitoumus, mikä me olemme tehneet Suomessa, kun me liityimme NATOon. Että me oletamme, että jos Suomeen hyökätään, muut tulevat avuksi, ja jos jonnekin muuhun NATO-maahan hyökätään, niin me tulemme taas avuksi. Minusta tämä on niin kuin kaikille selvää, ja suomalaiset ymmärtää, minkälaisen sitoumuksen me olemme antaneet. Jos me puhumme sellaisista NATO-operaatioista, jotka eivät liity tähän NATOn kollektiiviseen puolustukseen, turvatakuisiin, joita tehdään ja toteutetaan NATOn ulkopuolella, mihin tässä on viitattu esimerkiksi Libyaan tai Afganistaniin, niiden kohdalla meillä ei ole minkäänlaista pakkoa
osallistua enemmän tai eri tavalla kuin aikaisemmin, vaan jokainen NATO-maa voi siitä päättää erikseen itse, aivan kuten Suomella oli valinta myöskin päättää NATOn ulkopuolisena maana, haluammeko lähteä mukaan. Sellaisissa operaatioissa minä en missään nimessä olisi valmis lähettämään suomalaisia, mikäli riskiarvio on se, että ihmisten kuolema on hyvinkin todennäköinen. Koska hyvin usein tässä on kyse... Baltian maassa pieni rajaselkkaus, ette olisi valmis juuri lähettämään. totesin tässä, että ero on siinä, puhummeko tästä kollektiivisesta puolustuksesta, eli NATO-maihin kohdistuvasta hyökkäyksestä. Onhan siinä rauhantila ja 5. artiklan välissä aika paljon erilaisia tiloja. Kyllä, ja edelleen se ero on siinä, puhummeko NATOn sisäisestä yhteistyöstä, sellaisista operaatioista vai siitä, että suurvalloilla on tiettyjä omia intressejä Libyassa tai Afganistanissa ja me sitten lähettäisimme suomalaisia sellaisiin maihin, operaatioihin mahdollisesti hengenvaaraan. Niiden osalta pitää kyllä käyttää erittäin tarkkaa harkintaa. Olennaista on nyt se, että Suomi on puolustusliiton jäsen, siihen kuuluu sekä oikeuksia että velvollisuuksia. Me ollaan 5. artiklan piirissä, musketööripykälän piirissä, yksi kaikkien, kaikki yhden puolesta. Ja tämä tarkoittaa sitä, että meidän pitää myöskin valmistautua siihen, ja pian, että meillä on sellaisia sotilaita, joita voidaan lähettää näihin tehtäviin, koska sotilasvala velvoittaa puolustamaan varusmiehiä ja reserviläisiä Suomea. Mutta sen sijaan me tarvitaan sellainen NATO-valmiusjoukko, joka voidaan tarvittaessa lähettää. Ja mä rakentaisin sen sillä tavalla, että totta kai tietysti pitää keskustella siitä sotilaiden kanssa, puolustushallinnon kanssa, mutta rakentaisin niin, että lisäisin jonkin verran ammattisotilaiden määrää ja sen rinnalla loisin tällaisen sitoumusreserviläisten joukon, jotka voisivat olla vaikka 5 vuoden sitoumuksella mukana tällaisessa valmiusjoukossa, jotka voidaan sitten lähettää niin, että he ovat allekirjoittaneet tämän sitoumuksen, joka sitten tarkoittaa sitä, että he ovat todellakin valmiita lähtemään, jos tulee tilanne ja Suomi päättää lähettää. Mitä siitä, että joudummeko näiden uusien liittolaisuuksiemme NATO, Yhdysvallat kautta osallistumaan ei 5. artiklan, mutta muunlaiseen kovempiin operaatioihin kuin aikaisemmin? No, kyllä mä pitäisin Afganistanin operaatiota aika kovana operaationa, että en vähättelisi sitä lainkaan, en myöskään Kosovon tai Länsi-Balkanin operaatiota. Eli kyse on asteerosta ja jokainen asia ratkaistaan aina tapauskohtaisesti erikseen. Hyvä. Pekka Haavisto. Ensin pari huomiota. Varmasti presidentin kaikkein vaikein tehtävä on lähettää suomalaisia rintamalle jonnekin, missä hengenmenetyksen todennäköisyys on suuri. Ja tämän meidän edeltäjät on joutuneet kokemaan talvisodan ja jatkosodan aikana tekemään nämä erittäin vaikeat päätökset Suomen puolustamisesta. Sitten toinen havainto kokemuksista vaikka Balkanilta. Olen tehnyt paljon rauhanturvaajien kanssa työtä. Meillä on rauhanturvaajia, jotka on kokkeja, opettajia, insinöörejä. Muilla mailla on rauhanturvaajia, jotka saattaa olla ammattisotilaita, eli koko sen uransa rakentaneet ikään kuin sen sotilaallisuuden varaa. Ja tässä on pieni ero myöskin, mihin tehtäviin ollaan valmistauduttu, mihin ollaan valmiita. Ja tämä liittyy nyt tähän ammattimaisuuteen. Tarvitaan tietty ammattimaisten sotilaiden lisäys, ehkä tämän ammattireservin lisäys, jolloin sitten koulutusta myöten ja sitä orientaatiota myöten tiedetään, mitä nämä isommat riskialueet voi merkitä. Pitäisin siitä kiinni, että silloin kun Naton 5. artiklan puitteissa toimitaan, me ollaan aina mukana puolustamassa Naton jäsenmaita. Kaikissa näissä muissa operaatioissa pitäisin harkinnan meillä, mihin operaatioon osallistutaan ja kuinka vaarallisiin paikkoihin siellä mennään. Sen harkinnan voimme aina tehdä. Niin, tasavallan presidentin ensimmäinen suuri huippukokous tulee olemaan Naton huippukokous Washingtonissa heinäkuussa. Ja meillä tulemme tekemään ulko- ja turvallisuuspoliittisen selonteon ja puolustuspoliittisen selonteon. Ehkä 2 keskeisintä kysymystä, jotka liittyy NATOon ja meidän sotilaisiin, on se, että olemmeko valmiita ottamaan NATO-sotilaita Suomeen rauhan aikana ja olemmeko valmiita lähettämään myös suomalaisia sotilaita muihin NATO-maihin rauhan aikana. Nämä tulee olemaan isoja muutoksia, joita meidän puolustusvoimat joutuu tekemään. Kiitos. Alexander Stubb on ilmeisesti nähnyt käsikirjoituksen, koska seuraavaksi puhumme Yhdysvaltain joukkojen läsnäolosta Suomesta. Suomi avaa siis 15 sotilasaluetta ikään kuin Yhdysvaltain käyttöön. Lee Anderson vasemmistoliitosta on kuullut sellaista, että aiotte vastustaa tätä DCA-sopimusta Yhdysvaltojen kanssa joiltakin osin. Mistä on kysymys? Tai siis tehdä siihen muutoksia. Tehdä muutoksia. Haluatte muutoksia siihen? Tämä ei pidä paikkaansa siis, koska sopimukseenhan ei voi enää tehdä muutoksia. Sitten kun eduskunta käsittelee valmiiksi neuvoteltua sopimusta, niin päätetään enää, että hyväksytäänkö vai hylätään.
Mutta meillä on asioita, mihin me haluamme selvyyttä eduskuntakäsittelyn yhteydessä ja myöskin asioita, mitä me pyrimme saamaan tähän mietintöön, mikä eduskunta tulee Te ette halua muutoksia, mutta haluatte selvyyttä. Selvyyttä ja mietinnön. Me emme voi enää muuttaa tätä sopimusta, että jos me olisimme olleet neuvottelemassa, mä sanon näin, niin me olisimme toivoneet sinne vastaavan tyyppistä kirjausta kuin mitä Norjan DCA-sopimuksessa on, jossa selvästi rajataan ydinaseet pois. Suomen sopimuksessa on ainoastaan viittaus meidän voimassa olevaan lainsäädäntöön, mikä asettaa meidät aika epävarmaan tilanteeseen ottaen huomioon, että monet haluavat nyt avata tätä lakia. Eli me pyrimme siihen, että me saataisiin tähän eduskunnan mietintötekstiin selkeitä linjauksia siitä, mikä tämä Suomen kanta tulee olemaan ydinaseisiin jatkossa. Ja tämä tulee olemaan iso keskustelu myöskin puolueiden välillä eduskunnassa, kun tämä alkaa. Toinen oleellinen kysymys, mihin me haluamme lisätietoa, liittyy tähän oikeudenkäyttöön. Eli minkä tyyppisissä rikoksissa Suomi sitten voisi pyytää tätä tuomiovaltaa takaisin itselleen. Itse lähden siitä, että jos on kyse rikoksista, jossa on uhri, suomalainen joutuu seksuaalirikoksen uhriksi tai pahoinpitelyn uhriksi, niin meidän pitäisi aina pyytää tätä tuomiovaltaa takaisin tänne, jotta yksikään uhriksi joutunut suomalainen ei joudu käymään oikeutta yhdysvaltalaisissa sotilastuomioistuimissa. Selvä. Mitä mieltä muut ovat näistä ei muutoksista, vaan näistä huomioista, joita vasemmistoliitto tulee tekemään? Jussi Halla-aho. Joo, no DCA-sopimuksesta ylipäätään, että sehän on välttämätön, jotta 5. artiklan tuomien poliittisten sitoumusten taakse saadaan tai ympärille saadaan lihaa, jotta ne muuttuvat uskottaviksi ja jotta ne täyttävät sen oman funktionsa. Olen periaatteessa Liin kanssa aivan samaa mieltä siitä, että asioita on hyvä kirjata auki, jotta ei tarvitse sitten mahdollisen tilanteen tullessa päälle ryhtyä pohtimaan sitä, että mihin ollaan sitouduttu ja mistä ollaan sovittu. Joskin olen tästä ydinaseita koskevasta rajauksesta Liin kanssa eri mieltä, johtuen syistä, joihin on viitattu jo tämänkin keskustelun aikana, että se tuskin on asia, joka aktualisoituu, mutta jos tulisi välttämättömyys esimerkiksi pysäyttää jokin liittolaismaan alus tai pysähtyä jollakin liittolaismaan aluksella suomalaiseen satamaan tai suomalaiselle lentokentälle, niin olisi aika erikoista, että me viime kädessä Yhdysvaltain ydinasesateenvarjon suojasta nauttivana maana sitten irtisanoutuisimme tästä yhteisen pelotteen keskeisestä komponentista. Pekka Haavisto. Ensinnäkin DCA-sopimus ei käsittele ydinaseita eikä ydinpuolustusta. Se lähtee siitä, että maan lainsäädäntö on voimassa sellaisenaan. Eli DCA-sopimus ei pakota eikä halua meidän muuttavan lainsäädännöntään miltään kohdin. Samaa mieltä Li Anderssonin kanssa tässä, että jos rikoksessa on joku uhri, vaikka tulee joku kapakkatappelu ja ihmisen pitäisi sitten alkaa sitä setviä jossain yhdysvaltalaisessa sotilastuomioistuimessa, niin näin ei tietenkään pidä olla. Suomalaisilla pitää säilyä oikeusturva. Ja minusta on tärkeää muutenkin tästä DCA-sopimuksesta sanoa, että se on hyvin paljon kysymys on yhdysvaltalaisen sotilasmateriaalin varastoinnista tällä. Hyvin paljon kysymys siitä, että Yhdysvallat voi ottaa osaa täysipainoisesti harjoitustoimintaan Suomessa, mutta totta kai se lisää myös meidän turvallisuuttamme, että tätä materiaalia on varastoitu etukäteen. Ja jos tulisi kriisin hetki ja amerikkalaisia sotilaita voisi tulla tänne, varusteet olisivat täällä odottamassa. Totta kai se lisää kynnystä myöskin tehdä Suomelle mitään pahaa. Tämä DCA-sopimushan meitä hyödyttää. Siis muutamat on puhunut siitä, että tarvitaan Trumpin valalle jonkinnäköinen B-suunnitelma, jos he vetäytyvät Natosta. Niin tässä mä näen, siis jos jotain B-suunnitelmaa tarvitaan se, että meillä on 10-vuotinen DCA-sopimus, joka on Yhdysvalloilla 20 maan kanssa. Vaihtoehtoiskustannus niiden siitä irrottamisesta on liian korkea. Tämä todellakin tuo tänne amerikkalaisia joukkoja, amerikkalaisia sotamateriaaleja. Ja sen on havainnut myös, että harjoituksethan tällä hetkellä pitenee. Eli aikaisemmin oli muutaman viikon, nyt ne rupeaa olemaan muutaman kuukauden, joka tarkoittaa sitä, että me saamme sekä EU-puolelta että NATO muista maista niin aika paljon enemmän pysyvyyttä. Eli meille on tästä sopimuksesta vain ja ainoastaan hyötyä. Kiitos. Otetaan tähän semmoinen elementti vielä lisää tähän kysymykseen, kun puhutaan DCA-sopimuksesta, että se, mitä tässä ei oikeasti ole niin avoimesti kerrottu, en tarkoita, että sitä olisi piiloteltukaan, mutta tavallaan se, kun kaikki puhuvat yhdysvaltalaisia joukkoja, tulee materiaalia joukkoja vartioimaan, niin sehän tarkoittaa sitä, että näillä alueillahan niitä materiaaleja vartioivat siis yhdysvaltalaiset. Eli käytännössä täällä tulee aina yhdysvaltalaisia sotilaita, jonkinlainen läsnäolo, koska on niitä materiaaleja. No millä tavalla te arvioitte tätä kokonaisuutta? Kuinka paljon yhdysvaltalaisia sotilaita ensinnäkin rupeaa näkymään Suomessa? Ja mikä tämän kokonaisuuden merkitys on Suomen kannalta? Harkimo.
No, tämä sopimus on tärkeä. Jos me nyt mietitään Ukrainan sotaa tällä hetkellä, niin kuinka paljon aseita Ukraina tarvitsee koko ajan, mitä enemmän amerikkalaiset tuo tänne aseita. Ja varmasti tätä suunnitelmaa ei ole vielä tehty, niin me ei tiedetä kuinka paljon amerikkalaisia sotilaita tulee, mutta mitä enemmän aseita ne tuo tänne ja varastoi tänne, niin sehän on meidän turvallisuuden kannalta ihan elinehto. Ja totta kai niitä amerikkalaisia sotilaita tulee jossain vaiheessa olla enemmän ja jossain vaiheessa vähemmän, mutta pysyvästi en usko, että kauhean suuria määriä. Mika Autola. Joo, tässä on mielenkiintoisia isoon kuvaan liittyviä asioita, että tämä DCA-sopimus jotenkin on jäänyt kansalle avaamatta ja olisi tietysti tärkeää, että se saataisiin selville, että kansalaiset ymmärtäisivät, mitä sillä tarkoitetaan. Puolahan justiin teki tämän tehostetun DCA-sopimuksen, joka oikeasti tarkoittaa näitä yhdysvaltalaisia joukkoja, tukikohdan. Et Suomi on muiden Pohjoismaiden ja Baltian maiden kanssa tässä ryhmässä maita, joita Yhdysvallat niin kuin alueellisesti tukee, ja ne ajattelevat kokonaisuutta. He eivät ajattele pelkästään Suomea, vaan koko tätä Itämeren alueen kokonaisuutta. Sen takia niitä on tehty nyt täällä. Ja Yhdysvaltojen perusongelma on ollut se, että ei ole olemassa, kun me ajettiin rauhan osingon aikoina puolustusta alas monissa Länsi-Euroopan maissa, että ei ole niitä tukikohtia, jotka Yhdysvallat vaan voi tulla. Niin tässä rakennetaan siis kapasiteettia, jotta sitten päästään eteenpäin asioissa. Puola on meitä askeleen jo edellä. Tässä pitäisi avata vähän sitä kokonaisuutta. Se jää nyt vähän niin kuin oudoksi. No mutta nyt avataan sitä kokonaisuutta, niin kertokaa nyt, että olette presidenttiehdokkaita. Millä tavalla yhdysvaltalaiset sotilaat tulevat näkymään Suomessa ja mikä sen merkitys on Suomelle? Ei tämä vaan mitään rakettitiedettä käsittääkseni. Ei sitä suunnitelmaa vielä tehty. Se suurin muutos on siinä, että tässä sopimuksessa annetaan ikään kuin heille lupaa tulla, kun he haluavat, kun sille on tarvetta, annetaan käyttöön ne tietyt alueet, tulee sitten myöskin sitä puolustusvoimien henkilöstöä Yhdysvaltojen puolelta, ja se tulee totta kai niin kuin näkymään myöskin täällä Suomessa. Sen sijaan tämä Suomen nyt tekemä sopimus ei tarkoita sitä, että tänne tulisi yhdysvaltalaisia tukikohtia, niin kuin tässä viitattiin. Eli meille ei ole tulossa niin kuin sen kaltaista infrastruktuuria tämän sopimuksen myötä, mikä minun mielestäni on hyvä asia. Koska ainakin itse uskon, että sen kaltaiset ratkaisut Suomessa kyllä lisäisi jännitteitä merkittävästi jo valmiiksi jännitteisessä tilanteessa. Ja meillä ei ole niin kuin meidän puolustuskyvyn näkökulmasta tarvetta niin pitkälle meneville ratkaisuille. Meidän kannalta on tärkeää, että tämä harjoittelutoiminta helpottuu, mutta sen kaltaisille ratkaisuille, kuin mitä esimerkiksi Puola tai Baltian maissa on tehty, niin ei täällä ole tarvetta johtuen siitä, että Suomi on panostanut paljon siihen omaan puolustusvoimiin. Meillä on hyvin pitkälti samantyyppinen DCA-sopimus, mitä on muillakin Pohjoismailla. Ja on huomioitava se, että nimenomaan Yhdysvallat on valmiita tulemaan meidän avuksimme, vahvistamaan meidän omia vahvuuksia. Siitä tässä on kysymys. Ja jollakin tavalla niin kuin tuntuu, että välillä tämä keskustelu nyrjähtää suurin piirtein siihen suuntaan, että ikään kuin tänne olisi jotain vihollisjoukkoja tulossa. Että nimenomaisesti he ovat tulossa tukemaan meidän puolustusta. Ja onhan se hyvä asia, että Yhdysvaltain dollareita pistetään heidän budjetistaan siihen, että he pitävät huolta siitä, että esimerkiksi Suomi, Ruotsi, Norja, että näitä maita tuetaan tämän DCA-sopimuksen kautta. Ja jos ajatellaan näitä alueita, ne ovat edelleenkin Suomen maaperällä, ne ovat edelleenkin Suomen hallitsemia alueita. Me olemme avanneet vaan näitä alueita tämän sopimuksen kautta nyt tähän yhteistyöhön, joka tukee meitä. Niin tässä ei ole nyt kysymys siitä, että ikään kuin nyt täysimme freimata amerikkalaiset viholliseksi, vaan siitä, että tämä on varmaan Sari Essayah, ehkä teidänkin mielestänne kohtuullisen suuri muutos Suomen turvallisuuspoliittisessa historiassa. Kyllä, ja se on juuri hyvä muutos. Se antaa meille juuri sen selkänojaa, mikä me tässä tilanteessa tarvitaan. Ja se on juurikin puolustushallintojen välillä tehty sopimus. Kiitos Sari. Palataan isoon kuvaan. Iso kuva on se, että nyt tämä DCA-sopimus lisää amerikkalaisten joukkojen läsnäoloa Suomessa ja merkitsee amerikkalaisen kaluston, aseiden ja ammusten sijoittamista Suomeen. Se vahvistaa meidän turvallisuutta ja se on sen kaikkein ensisijainen vaikutus, joka on meille myönteinen vaikutus. Tämän lisäksi kannattaa ottaa huomioon se, että Yhdysvalloilla on DCA-sopimukset myöskin kaikkien muiden Pohjoismaiden kanssa. Eli tämä tuo tosiaankin sitä lihaa luiden ympärille kaikkien Pohjoismaiden osalta ja varmistaa sen, että näiden maiden NATO-jäsenyyksien myötä Pohjolaan syntyy tämmöinen
hyvin vahva puolustuksellinen voimaryhmittymä, kun Suomi, Ruotsi, Norja ja Tanska ovat jäseniä. Ja sen takana on Naton sotilaallinen järjestelmä, johtamisjärjestelmä ja Yhdysvaltain sotilaallinen tuki. Tämä on se iso kuva ja tämä on Suomen kannalta myönteistä, se lisää meidän kansallista turvallisuutta. Kyllä. Sitten vielä Jutta Urpilainen ja Pekka Haavisto, sitten mennään eteenpäin. Niin siis se on totta, että DCA-sopimus täydentää meidän NATO-jäsenyyttä, se vahvistaa meidän turvallisuutta. Mä luulen, että yksi semmoinen konkreettisin anti tässä sopimuksessa on nimenomaan tämä harjoitustoiminnan yksinkertaistaminen ja helpottaminen. Siitä ei tarvitse aina erikseen päättää, vaan nyt tämä sopimus luo siihen yleiset puitteet tämän varastoinnin lisäksi. Mutta kyllähän sekin täytyy rehellisesti sanoa, että kyllähän tämä DCA-sopimus tuo meitä entistä lähemmäksi Yhdysvaltoja. Et siinä niin. mielessä, Hyvä niin. Kyllä, mutta siinä mielessä se niinku muuttaa tavallaan meidän ulkopoliittista linjaa hieman, koska aikaisemmin me emme ole olleet niin tiiviissä liittolaissuhteessa Yhdysvaltojen kanssa. Mä itse uskon, että se vahvistaa meidän turvallisuutta, mutta samaan aikaan tähän ehkä edelliseen keskusteluun viitaten on tärkeää, että kuitenkin Suomi omassa ulkopolitiikassaan toimii arvolähtöisesti puolustaen demokratiaa, ihmisoikeuksia ja oikeusvaltiota, eikä ota vastaan käskyjä Yhdysvalloista, eikä yritä olla myöskään amerikkalaisempi kuin Amerikka itse, joka ehkä oli vähän näkyvissä mun mielestä tässä ensimmäisessä äänestyksessä YK:ssa liittyen muun muassa Gazan konfliktiin. Ja nyt ajattelen myöskin niin, että on tärkeää, kun oppositio ei ole ollut mukana näissä neuvotteluissa, että kun sopimus tulee eduskuntaan, niin myöskin oppositiopuolueet voivat esittää kysymyksiä liittyen oikeusturvaan tai liittyen moniin muihin asioihin, ja sitä kautta käydään myöskin entistä avoimempaa ja demokraattisempaa keskustelua, vaikka itse sisältöön ei enää muutoksia voida tehdä. Kiitos, Pekka Haavisto. Ehkä vielä pari asiaa tästä DCAsta. Se neuvottelut alkoi silloin oman ulkoministerikauteni lopussa, ja kun puhuttiin tästä sopimuksesta, esimerkiksi tästä varastoinnista, niin tiedettiin, että puhutaan ehkä jostakin sadoista amerikkalaista näiden varastojen yhteydessä, sitten aivan toisenlaista määristä, ehkä harjoitustoiminnan ja tämän yhteydessä. Mutta on tärkeää juuri, että harjoitustoiminta on tulo ja mahdollisen kriisin tullessa tulo sitten Suomeen helpottuu ja että meillä on samanlainen järjestelmä muiden Pohjoismaiden kanssa, koska sieltä suunnasta sitten apua tulee. Mutta olen samaa mieltä Jutta Urpilaisen kanssa siitä, että NATO ja DCA, se on puolustussopimus, mutta se ei ole sopimus poliittisesta yhteistyöstä. Et edelleen meidän ulkopolitiikkamme, sitä johdetaan Helsingistä, ei Washingtonista eikä Brysselistä, ja se on tärkeä asia. Totta kai meihin vaikuttaa se, mitä amerikkalaiset ajattelevat, mutta esimerkiksi Lähi-idän kysymyksessä voimme toimia täysin itsenäisesti. No niin, kiitoksia. Otetaan tähän väliin kolmas taistelupari, eli Li Andersson, olkaa hyvä, ja sitten kuka se pari oli Mika Aaltola. Olkaa hyvä. Yrittäkää löytää ne rastit sieltä lattiasta. Jääkö meistä osa välistä vaan? Malttia ja rauhallisuutta. Niin kuin Vakautta. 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 Kyllä. Tilanne on vakaa. Eli Mika Aaltola, te olette vaatinut Suomen puolustusmenojen nostamista 3% bruttokansantuotteesta, ja Anderssonin mukaan puolustusmenot voisivat olla jopa alle 2%, eli alle Naton vaatimustason. Katsotaan nyt, kumman argumentti on pätevämpi. Voitte väitellä tästä ja Aaltola saa aloittaa. Naton minimi on tällä hetkellä se 2%, se on se pohjataso ja Suomi lähivuosina tulee päätymään sinne 1,9. Mutta jos ajatellaan niin kuin puolustusta kokonaisuudessa ja toisaalta myös puolustusmenojen kasvua, inflaatio on myös vaikuttanut siellä, niin näkisin näin, että kun maavoimien uudistus ja moni muu uudistus, mitä Suomessa tarvitsee tehdä, niin se tulee luontaisesti kasvattamaan sitä, vaan ei olla myönnetty asioita sinne 3%, toivottavasti yli, niin kuin meidän verrokkimaissa, esimerkiksi Puolassa, Baltiassa, tavoitteena on nimenomaan tämä 3%. Se lähettää signaalia ei ainoastaan Putinille, sitä numeroa katsotaan tarkasti, mutta myös jos jonain päivänä Donald Trump pääsee valkoiseen taloon, hän tulee kysymään näitä numeroita, hän tulee erityisesti Saksaa osoitteleen sormella, että onko se siellä 2%. Jos me olemme 3%, me voimme vapautuneen mielin kertoa sitä viestiä, että me hoidamme oman tonttimme, noudatetaan näitä yhteisiä sopimuksia niin kuin DCAta, hoidetaan täällä Venäjän pidäkkeitä ja pelotetta kuntoon. Sitä kautta se 3% on hyvin tärkeä signaaliarvoa antava luku. Mä ajattelin, Mika on tehnyt paljon ja pitkään töitä ulko- ja turvallisuuspolitiikan parissa ja tutkimuksen parissa, mutta asia, mitä sä et ole ollut tekemässä, on ollut neuvottelemassa tai päättämässä valtion budjetista. Ja siihen liittyy myöskin ne ongelmat, mitä mä näen siinä, että heitellään tällaisia lukuja. Että kuulostaa hyvältä, että meillä olisi 3% tavoite, joka tarkoittaisi merkittäviä
määrärahan lisäyksiä puolustusvoimille tilanteessa, jossa me jo olemme lisänneet ennätysmäärällisesti puolustusvoimien resursseja. Esimerkiksi viime kaudella, kun itse olin tekemässä valtion budjettia ja neuvottelemassa siitä, niin puolustusvoimat saivat kaikki, mitä pyysivät silloiselta hallitukselta, ja puolustusmäärärahat myöskin silloin nousi. Mutta kun me puhumme turvallisuudesta, me puhumme suomalaisten maanpuolustustahdosta, niin meidän pitää ymmärtää, että meillä on paljon muutakin, mitä me rahoitamme valtion budjetin kautta, joka on tärkeää meidän turvallisuuden kannalta. Mä voisin viitata esimerkiksi poliisin toimintaan tai Rajavartiolaitoksen toimintaan, mutta myöskin siihen, miten me tuemme nuoria, mitä työtä me teemme nuorison syrjäytymisen ehkäisyksi, siihen rahaa, mitä me tarvitsemme yhteiskunnallisen eriarvoisuuden vähentämiseksi. Ja jos me lukitsemme 3% vain siksi, että me haluamme lähettää signaalia, niin se tarkoittaa silloin sitä, että meillä on vähemmän rahaa käytettävissä kaikkiin näihin muihin meidän turvallisuuden kannalta olennaisiin kohteisiin. Puolustusvoimien osalta olen itse sanonut tämän 2% tavoitteen osalta, että mun mielestä meidän pitäisi käyttää sitä, mikä on tarkoituksenmukaista. Jos meillä on investointitarpeita, se voi mennä yli. Jos ei ole, niin se voi mennä myös ali. Enkä usko, että se on ongelma NATO-maille, jos se hetkellisesti on sen alapuolella, ottaen huomioon, että hyvin monet NATO-jäsenmaat eivät ole tähän 2 päässä. Joo, ja tästähän on paljon nyt puhetta, miten Euroopassa pitäisi piristyä, kun kuitenkin sota on käynnissä. Se on irti Euroopassa, se on lähellä meitä naapurustossamme, ja meidän naapuri on vihamielinen valtio. Ja tietenkin silloin, kun tuossa puhuin Sipulin mallista, se Suomen selviytyminen, mutta myös, mitä itse korostat, ja olen sitten samaa mieltä, se suomalainen hyvinvointi, se, että me ymmärrämme pitää huolta tasa-arvoisesta Suomesta. Nämä on kaikki hyvin tärkeitä asioita. Ja luulen, että sieltä tulisi myös piristysruisketta siihen, että meidän maanpuolustustahto oikeasti kääntyisi myös resursseiksi. Ja se antaisi myös näkökulmaa Suomelle siitä, että minkä ihmeen takia tämä yhteiskunta, tämä piinkova yhteiskunta, joka on kehittänyt yhden maailman tasa-arvoisimmista maista, niin kannattaa pitää kunnossa myös tulevaisuudessa. Että nyt näkisin näin, että meillä on vähän semmoinen niin kuin rytmin muutoksen aika. Maailma tulee sitä vaatimaan meiltä, ja se numero, se kertoo niistä kyvykkyyksistä. Se kertoo siitä, että puolustusvoimat taatusti osaa satsata oikeisiin paikkoihin. He on hyvin vähän korruptoitunut taho, ja sieltä investoinnit kanavoituu ilman mitään niin kuin valtavia kermoja sitten. Nyt valitettavasti nyt täytyy mennä eteenpäin. Kiitos teille. Jos saa vastata vielä tosi tähän lyhyesti kommenttiin, niin silloin edellisellä kaudella, kun tosiaan käytiin läpi, että mitä investointia ja lisämäärärahatarpeita on, niin silloinkaan ei päästy niin kuin 3%. Eli se ongelma siinä, jos keinotekoisesti asetaan joku tietty raja, on se, että meillä on myöskin niitä muita kohteita. Miettimään terveydenhuoltoa tällä hetkellä, miettimään koulutusjärjestelmää. Hyvä. Li Andersson, varmasti tuli jo selvä. Kiitos. Nyt voitte istua. Kiitos. Kiitos. Vielä ei ole oikein näkynyt sellaisia pareja, jotka kannattaisi mihinkään kansainväliseen väittelykilpailuun lähteä mukaan, mutta yritetään seuraavaa. Jutta Urpilainen, Sari Essayah. Naiset vaan. Jutta Urpilainen, te olette sitä mieltä, että Orpon hallituksen leikkaukset kehitysyhteistyövaroihin ovat liian rajuja. Essayah, te olette valtioneuvoston jäsen ja hallituksen jäsen, olette tietysti täysin eri mieltä. Väitelkää tästä, Essayah aloittaa. No ensinnäkin näissä kehitysyhteistyömäärärahaleikkauksissa niin on nimenomaisesti pyritty välttämään sellaisia leikkauksia, jotka kohdistuvat esimerkiksi vaikkapa näihin kansalaisjärjestöihin, jotka tekevät äärimmäisen arvokasta ruohonjuuritasoa juurikin niiden kohdemaiden ruohonjuuritason toimijoiden kanssa. Sitten toinen tämmöinen tärkeä on ollut, että Ukrainan tuki säilyy, ja sitä kautta pyrimme myöskin humanitaarista tukea säilyttämään mahdollisimman hyvin sillä tasolla, millä se on ollut. Ja myöskin YK-järjestöjen tuki, niin näissä kohteissa olemme pyrkineet välttämään nopeita leikkauksia, ja erityisesti pidän aivan oikeana päätöksinä, että muun muassa Afganistanin kohdalla niin on tämmöinen kahdenvälinen tuki, siis, joka on kohdistunut Taleban hallinnolle, eli maan hallinnolle. Niin miksi ihmeessä me tukisimme tällaista terroristista hallintoa? Mutta on tärkeää, että Afganistanissakin esimerkiksi naisten ja tyttöjen asemaa kohentavaa ruohonjuuritason työtä, jota tehdään kansalaisjärjestöissä, niin edelleenkin jatketaan. Ja ylipäätänsäkin on niin kuin hyvä, että kriittisesti arvioidaan myöskin sitä tukea, mitä annetaan, että se varmasti kohdistuu oikein, jotta se olisi
mahdollisimman läpinäkyvää ja vältetään myöskin korruptiota. Ja siinä mielessä niin puolustan näitä kansalaisjärjestöjä, suomalaisia, jossa on monesti myöskin kristillistaustaisia järjestöjä tekemässä tätä työtä, jolloin voi sanoa, että hallintokustannukset ovat pienet ja korruptio olematonta, kun taas verrataan siihen, että me esimerkiksi menisimme ja antaisimme kahdenvälistä tukea sellaisille hallinnoille, joista tiedämme, että eivät pysty sitä oikein käyttämään. Voi vakuuttaa, että hän puhuu aamuun asti, jos et väliin. Sari, te olette tekemässä todella suuren geostrategisen virheen Suomen hallituksena. Me eletään keskinäisriippuvaisessa maailmassa. Me nähtiin, mitä tapahtui koronakriisin aikana. Pieni Kiinasta lähtenyt virus laittoi koko maailman polvilleen. Me emme ole täällä missään eristäytyneessä suojakuvussa, vaan me todella olemme globaalissa maailmassa, jossa erilaiset kansainväliset globaalit haasteet koskettavat myöskin Suomea. Ja sen takia meidän intresseissä on edistää kestävää kehitystä myöskin globaalissa etelässä, latinalaisessa Amerikassa, Afrikassa, Aasiassa. Vahvistaa siellä terveydenhuoltoa, ennaltaehkäistä pandemioita, olla siellä edistämässä vihreää siirtymää, jotta me voimme torjua ilmastonmuutosta. Olla siellä myöskin viemässä meidän teknologisia innovaatioita, jotta me voimme hyödyntää myös näissä maissa digitaalisuutta, synnyttää uusia työpaikkoja, työllistää nuoria, antaa heille toivoa. Afrikassa on 1300 miljoonaa ihmistä. Yli 60% heistä on alle 25-vuotiaita nuoria. Ainoa kestävä tapa hillitä maahanmuuttoa tulevaisuudessa on investoida Afrikan maiden koulutukseen ja tulevaisuuteen, luoda siellä mahdollisuuksia ja toivoa. Ja tätä te heikennätte miljardilla eurolla. Sen lisäksi Suomi on pyrkimässä YK:n turvaneuvostoon tämän vuosikymmenen lopulta. Voitte miettiä, kuinka helppoa on saada tukea Afrikan maista tai Aasian tai Latinalaisen Amerikan maista tilanteessa, jossa näiden maiden kanssa vähennetään yhteistyötä, jossa YK-järjestöiltä leikataan tukea lähes 200 miljoonalla eurolla. Eli tämä on suuri virhe, jota toivottavasti vielä uudelleen harkitset. Minusta ei ole järkevää, että ostetaan turvaneuvoston paikkaa ja lähdetään ikään kuin lahjomisen kautta liikkeelle, vaan poliittisesta viestistä. Voitte jatkaa sitten tentin jälkeen tätä väittelyä. Kiitos. Huomaatko, tässä oli vähän niin kuin Kyllä. Täytyy sanoa, että Suomen Donald Trumpia ei vielä ihan löytynyt, mutta rupesi vähän jo lämpiämään. No niin, Olli Rehn, Areena on teidän ja sitten saataisinko Hjallis Harkimo toisen kerran, koska ei ole tasapareja. Mä voin mennä tänne väärälle Mitäs puolelle. me ollaan eri mieltä? Sä näet kohta. No niin, Hjallis Harkimo, teidän mielestänne Olli Rehn on yksi niistä, joiden talouspolitiikka on johtanut siihen, missä nyt ollaan, eli huonossa tilanteessa. Niin kertokaapa nyt Olli Rehnille, että mikä hänen talouspolitiikassa on ollut vikana, ja Olli Rehn saa sitten vastata. No Olli Rehn on ollut kauppa- ja teollisuusministeri, ollut Suomen Pankin johtaja, ollut mukana komissaarina EU:ssa ja kaikessa, ja Suomen talous ei ole 15 vuoteen kehittynyt. Mitä oot tehnyt niin kuin mielestäsi oikein, tai mitä oot tehnyt siksi, että Suomen talous kehittyisi? Onko tämä mennyt omasta mielestä niin kuin hyvin? Kiitos Hjallis, mielelläni keskustelen tästä sun kanssa ja susta olisi pitänyt tulla ministeri, mutta Aleksi ja Petteri ei tehnyt susta ministeri. Se ei liity tähän asiaan mitenkään. Valitettavasti. Kerro nyt, miten sä hoitaisit tämän talouden kuntoon. Nyt sä oot sanonut, että ei saa säästää. Niin mitä sä tekisit nyt, että me saataisiin kasvua Suomeen? Kun kasvu on ainoa tapa, millä Suomi pärjää. Millä sä hoitaisit sen kasvun? Sä oot ihan oikeassa. Me tarvitaan kestävään kasvuun vahvoja eväitä. Ja no kerro, mitä ne on. Jos katsoo vähän taustaa, niin me tehtiin itse asiassa aikoinaan kilpailukykysopimus, joka paransi suomalaisen työn ja yritysten kilpailukykyä. Nyt, mitä sä nyt tekisit? Nousi. Sä puhuit mun rekordista äsken. Sen takia mä otin tämän. Kun nyt mä kysyin sulta kysymyksiä ja sä vastaat johonkin ihan olemattomaan juttuun. Kun mä kysyn, että mitä, no aina sä menet historiaan, sehän on paras tapa kiertää se. Mutta kerro, mitä sä tekisit nyt? Tässä tilanteessa tietysti presidenttinä kutsuisin sekä hallituksen että työmarkkinaosapuolet neuvonpitoon siitä, että millä tavalla kyetään välttämään tämä yhteentörmäys työmarkkinoilla, joka saattaa suistaa Suomen talouden todella syvään. Mutta sitä mä en kysynyt. Kun mä kysyn, että mitä sä tekisit, että Suomen talous saataisiin kuntoon, unohda, että sä oot presidentti. Suomen presidentin tehtävistä puhutaan tietysti, kun tämä on presidentin vaali. Eikö, kun mä kysyin nyt sulta. Tämä on meidän kahdenvälinen keskustelu. Kerro, mitä sä tekisit, että Suomen talous kasvaisi. Mä kerroin jo, että me pitää vahvistaa kestävän kasvun eväitä, tarkoittaa tutkimuksen, innovaatiotoiminnan vahvistamista, koulutuksen ja osaamisen vahvistamista. Sitä tehdään Meillä on paljon ongelmia
peruskoulussa tällä hetkellä. Sieltäkin pitää lähteä liikkeelle. Mä puhun nyt talouskasvusta. Tämän lisäksi meillä on aika monia hyviä elementtejä nykyisen hallituksen ohjelmassa nimenomaan paikallisen sopimisen edistämisessä, jotta saadaan yrittäjyyteen vauhtia. Ja tämän lisäksi tietysti on valtavan tärkeää, että me kyetään rakentamaan yhteistyöllä Suomea, koska meillä on isoja ongelmia tällä hetkellä nimenomaan työmarkkinoilla. Konkreettisia asioita on mun mielestä se, että me ei satsata Turun junaan 3 miljardia, vaan me satsataan kasvuun se raha. Me satsataan se tekoälyyn, digitalisaatioon, me tehdään talousalueita tai me lasketaan yhteisöveroa niin kuin muissa maissa on tehty. Me tehdään Suomi kilpailukykyiseksi niin, että täällä voi investoida, niin ettei voitosta tarvitse maksaa veroa, jos investoi sen. Me tehdään jotain konkreettisia toimia. Nämä koulutukset ja kaikki nämä investoinnit, ne on hyviä, mutta ne on hyvin konkreettisia toimia. Joo, koska ne tulee. Kyllä. Ne tulee 5-10 vuoden kuluttua, ne vasta vaikuttaa. Nyt mietitään sitä, ne rahatkin satsataan monen vuoden aikana, mutta konkreettisia keinoja me tarvitaan. No niin. Me tarvitaan kahden käden taktiikkaa, kestävän kasvun vahvistamista ja julkisen talouden tasapainottamista. Loistavaa, kiitos. Molemmat tarvitaan. Kiitos. Kiitoksia. Jallis Harkimolla saattaa olla tulevaisuutta myös tenttien juontajana, joskus jos politiikasta joutuu lähtemään pois. No niin. Mä oon joskus ollut. Seuraavaksi tulee kysymys kaikille ja se on tämmöinen kirjallinen kysymys. Siellä on ne paperit ja kynät. Nimittäin tasavallan presidentti Sauli Niinistö sanoi sunnuntaina Ylellä, että presidentillä pitää olla kykyä olla jäätymättä, jos jotain erityistä tapahtuu. Kirjoittakaa nyt paperille sen kolleganne nimi, jolla tätä kykyä olla jäätymättä on kaikkein eniten. Ja tietenkään omaa nimeä ei saa laittaa. Jos löytää on kaikki sieltä. Eli kykyä olla jäätymättä. Joku muu kuin oma nimi. Niin se tulee esille, jos panee oman nimen. Sen mä Kyllä kieltämättä tavallaan se ehkä havaitaan tässä yhteydessä. kun me näytetään näitä lappuja. Mitäs jos on muutama ehdokas? Saaks panna 2? Saat laittaa kaikki, Paremmuusjärjestykseen. laita kaikki, Aleksi, se sopisi sulle. No niin, Pekka Haavisto voi aloittaa, jos on nimi jo plakkarissa. No joo, panin tuohon Olli Rehnin nimen. Olli on vetänyt semmoista tasasta linjaa tässä kampanjan aikana ja mun mielestä hyvin asiapitoista, että luotan kyllä sun näkemyksiin monissa asioissa. Kaikesta ei olla yhtä mieltä, mutta olet minusta tehnyt erittäin hienon kampanjan. No niin, Olli Rehn, sitten on vähän paineita, mikä nimi siellä on. Kiitos, voin sanoa Pekka samat sanat sinusta. Ollut hieno kampanja. Tämä kysymys kuitenkin oli se, että kuka olisi jäätymättä, niin mä luulen, että Li Andersson varmasti olisi jäätymättä kaikissa tilanteissa, koska häneltä kyllä tekstiä löytyy. Hän pystyy lataamaan vastaan kaikissa tilanteissa. No niin, Li Andersson. Selvä. On vähän sama logiikka, että mä ajattelin, että Jutta on kovissa liemissä keitetty ja ollut myöskin vaativissa paikoissa poliittista työtä tekemättä, että uskon, että Jutta ei kyllä jäädy eikä hyydy. Hyvä, Sari Essayah. No Jallishan kyselee vastustajat tainoksiin, eli ei varmasti jäädy, kun vastustajat on aivan pyörällä päästä. No Jallis, nyt se oma nimi sitten sieltä esiin. Halla-aho. Se on niin kylmän rauhallinen, että se on jäätynyt jo nyt. Vika Aaltola. Jäätymättä. Joo, mulla on tässä 3 vaihtoehtoa, mutta mennään vieruskaverille eli Jutalla, että olet kovissa liemissä ollut ja koronan jälkeen ensimmäinen matka Brysseliin, minkä tein, niin otit vastaan siellä ja meillä oli hyvä keskustelu maailmantilanteesta. Eli kyllä Jutta, sulla on niin kuin pokka. Jutta Urpilainen. Kiitos. No mä oon nyt tälleen naisrintamalla. Mä panin Sarin. Varmaan äskeisen väittelynkin innoittamana, mutta musta tuntuu, että Sarilta tulee tekstiä ja uskon, että hän ei jäädy. Jussi Halla-aho. Nyt ei ole myöskään Paavo Väyrynen tässä mukana. Joo, Et voi valitettavasti. Mä valitsin myös Ollin. Olisin voinut nimetä montakin läsnä olevaa vähän erilaisin kriteerein, mutta Ollissa arvostan sitä, että jos hän joskus jäätyykin, niin sitä ei huomaa, koska hän malttaa odottaa hetken aikaa ennen kuin lähtee esimerkiksi vastaamaan kysymyksiin. Alexander Stubb. No, mä laitoin 2, eli ensimmäiseksi Olli, koska mä oon nähnyt Ollin tiukoissa paikoissa erityisesti eurokriisin aikana ja sitten
kun oltiin yhdessä ministereitä, ja hän ei todellakaan niin kuin jäätynyt. Ja sitten toiseksi mä panin Jussin sen takia, että vähän niin sanotusti uusi tuttavuus, ja vähän niin kuin Jallissa, että onhan se aika jäätävä kaveri. No hyvä. Sitten mennään jäätävään tilanteeseen. Ja Otetaan nämä tulokset nyt kuitenkin, Ai että kuka kisa voitti, selvä, kuka joo. on kaikkein kuulein, eli jäätymättä. Eli Olli sai 3 ääntä ja Jutta sai 2 ja Halla-aho sai 2 plus sitten 1 ekstra äänen sieltä Stubilta. Eli Olli, Halla-aho ja Mutta Olli on vakaa kuin kallio. Kiitos luottamuksesta, mutta onko se kuulein niin kuin jäätymättä? Sitten on joku ristiriita kuitenkin. Tämä ei ole nyt mikään nuorisotentti. No niin, mennään eteenpäin. Presidentin perinteisesti tärkein ehkä ja tärkeä tehtävä on ollut pitää suhteet yllä Venäjään. Nyt ne tietysti ovat ymmärrettävistä syistä jäissä, mutta katsotaan vähän, miten te näette presidenttiehdokkaana tulevaisuuden. Niin mikä on se teidän visionne Venäjästä? Haluan teidän kirjoittamaan sen siihen paperille, ei sen takia tarvitse sitä erikseen ruveta näyttelemään, mutta sen takia, että ette rupea peesaamaan sitten toisianne, kun ruvetaan käymään näitä läpi. Eli kirjoittakaa lyhyesti vaikka 3 pointtia, niin kuin Alexander Stubb kirjoittaa joka tapauksessa. Millainen Venäjä on 5-10 vuoden päästä ja mihin Venäjä pyrkii? 2 kysymystä. Kohtalon kysymyksiä Suomen kannalta. Jos kellä rupeaa olemaan valmista, niin voi aloittaa. Haavistolla näyttää ainakin. Ja itse asiassa tuolla oli käsiä ylhäällä. Mika Autola. Okay. Joo, siis Venäjä ikävä kyllä ja se on surullista katsoa sivusta. Venäjällä olisi suonut toisenkinlaisen tulevaisuuden, mutta Venäjä luo fasistista poliittista järjestelmää ja se on keskitetty, se on yksinvaltainen, totalitäärinen järjestelmä. Älkää muuten Venäjän vaalien yhteydessä käyttäkö sanaa vaalit, vaan on tekovaalit. Ja sitten mihinkä se pyrkii, niin tuommoinen fasistinen järjestelmä aina hakee sisäisiä ja ulkoisia vihollisia, ja se ei kykene niitä edes erottaa toisistaan. Eli niin kuin Putin julisteessa Moskovassa sanoo, Venäjän rajat eivät lopu mihinkään. Selvä. Otetaan Jutta Urpilainen sitä vierestä. No, kyllä mä uskon, että Venäjä tulee olemaan arvaamaton suurvalta myöskin lähivuosina ja jossain määrin myös epävakaa. Mihin se pyrkii? Mä näen sen omassa komissaarin työssäni hyvin konkreettisesti, että Venäjä pyrkii murtamaan lännen hegemonian. Ja se tekee sitä yhteistyössä Kiinan, mutta muutamien muidenkin maiden kanssa. Ja yksi esimerkki siitä on nyt BRICS-maat, eli Brasilia, Intia, Etelä-Afrikka, Kiina, Venäjä. Ne koetaan tällä hetkellä globaalissa etelässä erittäin houkuttelevaksi yhteisöksi, sinne pyritään. Ja sitä kautta myöskin globaali etelämaat, esimerkiksi Latinalainen Amerikka, Afrikka, nämä maat pyrkivät saamaan lisää vaikutusvaltaa. Ja tämä on sellainen asia, johon meidän pitää kiinnittää enemmän huomiota. Että miten me pystymme aidosti luomaan kumppanuuksia myöskin tänne globaaliin etelämaihin niin, etteivät he pelkästään käänny Venäjän ja Kiinan ja näiden suurvaltojen puoleen, jotka sen lännen hegemonia haluaa murtaa. Ja millainen se Venäjä on 5-10 vuoden päästä? Niin kuin sanoin, mä uskon, että se on edelleenkin arvaamaton suurvalta ja jossain määrin epävakaa. Jussi Halla-aho. No, tämä ennuste on se, että Venäjä jatkaa tiellä kohti sisäistä despotiaa, mutta Venäjän kohdalla täytyy aina jättää pieni varauma sille, että saattaa tapahtua suuria käänteitä hyvinkin nopeasti, jos riittävän laajoissa piireissä koetaan, että istuva hallinto uhkaa niiden intressejä. Venäjällä on nähty palatsivallankaappauksia ja myös vallankumouksia. No, mihin Venäjä pyrkii? Se pyrkii palauttamaan menetetyn suuruuden ja tämä juuri tekee Venäjästä vähän ongelmallisen. Putinin sotaretkissä ja Kremlin toiminnassa ei ole kyse ainoastaan pienen klikin tavoitteista, vaan kyseessä on laajemmin jaettu trauma venäläisessä yhteiskunnassa siitä, että on kadotettu sellainen merkityksellisyys, joka venäläisen ajattelun mukaan kuuluu Venäjän valtakunnalle ja sitä pyritään keinolla millä hyvänsä palauttamaan. Laitoin tähän ennusteeseen vielä, että Venäjä verkostoituu lainausmerkeissä pahisten kanssa. Se yrittää rakentaa uutta vaihtoehtoista keskinäisverkostoitunutta maailmanjärjestystä niiden kanssa, jotka syystä tai toisesta ovat siihen halukkaita. Alexander Stubb. Joo, kun 3 pointtia pyydettiin, niin ensimmäinen on se, että 10 vuoden päästä Venäjä johtaa Putin tai Putin kaltainen autoritäärinen johtaja. Toinen on se, että 10 vuoden päästä hyvin todennäköisesti Venäjä nykyisellä sotataloudellaan, jos 30%
valtion taloudesta menee sotaan ja yli 6% BKT:stä menee sotaan, tulee uudelleen olemaan siinä varustautumistasolla, missä he olivat, kun Ukrainan sota alkoi. Ja kolmas on se, että se on hyvin todennäköisesti edelleen epävakaa maa. Mihinkä se pyrkii? Jos me katsotaan historiallisessa katsannossa, tässä vedetään vähän mutkas suoriksi, niin ensimmäisen maailmansodan jälkeen tuhottiin imperialismi, tai ainakin yritettiin. Toisen maailmansodan jälkeen tuhottiin, tai ainakin yritettiin tuhota fasismi. Kolmannen maailmansodan jälkeen, kylmän sodan jälkeen tuhottiin kommunismi. Se, mitä Putin yrittää tällä hetkellä, on tuhota demokratian, liberaalidemokratian, ja siinä meidän pitää olla varullaan. Hän pyrkii muuttamaan nykyisen kansainvälisen järjestelmän ja käyttää siinä, juuri kun Jussi sanoi, niin sanottuja rogue stateja, kuten Irania ja Pohjois-Korea avukseen. Pekka Haavisto. Mulla ensimmäisenä pointtina tässä oli, että Venäjän talous pikkuhiljaa jäätyy, jos mä ajattelen sen tutkimusta, investointeja, kaikkea sitä, mitä länsi tällä hetkellä kehittyy. Ja tämä johtuu siitä, että yksinkertaisesti resursseja menee enemmän ja enemmän sotatalouteen. Sotatalous vahvistuu, mutta se ei luo hyvinvointia Venäjälle. Ollaan vähän semmoisessa kylmän sodan aikaisessa tilanteessa, jossa Venäjä tai silloin Neuvostoliitto oli niin häviämässä tätä taloudellista kilpailua lännen kanssa. Uskon, että nämä sanktiot ja muut yhä kiristyvät sanktiot toivottavasti vaikuttaa juuri tähän suuntaan. Vaikka saadaan apua Pohjois-Korealta, niin se ei auta siinä, miten tavallisten kansalaisten elintaso voisi siellä parantua, ja siitä tulee tyytymättömyyttä. Sitten tämä mun kolmas pointti on post-Putin Venäjä. 10 vuoden päästä se on jo todennäköisesti Putinin jälkeinen Venäjä, ja mä näen siinä 3 skenaariota. Yksi on tämmöinen Putin 2, eli sama meno jatkuu, hyvin samanlainen sotatalous ja vähintäänkin jäätyneet konfliktit naapureiden kanssa. Toinen mahdollisuus on joku tämmöinen yllättävä käänne, joka nähtiin viime kesänä, tämä Prigozhinin marssi kohti Moskovaa. Ja minä, kun on kysytty, että voiko olla jotain pahempaa kuin Putin, niin kyllä mä hetken ajattelin, että jos Prigozhinilla on ydinasenappi huomenna ja me herätään täällä semmoiseen uutiseen, niin kyllä aika monella varmaan menee aamukahvi väärään kurkkuun. Että tämmöisiä hajoavan Venäjän tai vielä suuremman epäjärjestyksen Venäjän skenaarioita, joihin Mika Aaltola taisi viitata, on olemassa. Ja sitten kolmas on joku tämmöinen meille tuntematon, jonkinlaiset muut voimat ottaisivat siellä valtaa, haluaisivat palauttaa jonkinlaisen järkevän suhteen länteen ja näin poispäin. Pidän sitä epätodennäköisenä ja sen takia näihin muihin huonompiin vaihtoehtoihin kannattaa varustautua. Olli Rehn. Suomen kannalta olennaista on se, että todennäköistä on, että Venäjä on seuraavan 5-10 vuoden kuluessa edelleenkin aggressiivinen ja sotaisa valtio, arvaamaton valtio, ja siihen meidän pitää varautua, ja me olemme koko ajan siihen jo varautuneet NATO-jäsenyyden kautta ja pitämällä huolen omasta puolustuksesta ja huoltovarmuudestamme, henkisestä lujuudestamme myöskin. Toinen on se, että kyllä Venäjä pyrkii palauttamaan etupiiriajattelun, niin kuin nähtiin jo ennen Ukrainan sotaa, ja siihen liittyen tavallaan tällainen haikailu suurvalta-aseman perään myöskin Venäjän osalta jatkuu. Että nämä on minusta ne isot trendit. Lisään tähän vielä kolmannen, jonka tässä kollegat nosti hyvin minusta esiin, tämän sisäisen kehityksen. Eli olisi tietysti toivottavaa, että Venäjällä nähtäisiin merkkejä jonkinlaisesta vaihtoehtoisesta, ehkä demokraattisemmastakin kehityksestä, mutta sen varaan ei pidä laskea kyllä yhtään mitään. Eli on todennäköistä, että kun katsoo Venäjän historiaa, niin viimeiset 500 vuotta on ollut kuitenkin autoritäärisen tai totalitaarisen hallinnon historiaa, tsaarinvallan ja isovenäläisen imperialismin historiaa, ja sellaisen kanssa me joudumme tuossa naapurissa elämään. Jos tulee käänne parempaan, niin sen kanssa kyllä pärjätään, mutta varaudutaan kuitenkin tähän heikomman vaihtoehdon jatkumiseen. Kiitos. Li Andersson. Joo, niin kuin tässä monet todenneet, niin tulevaisuuden ennustaminen on Venäjän osalta haastavaa, mutta on 3 niin kuin tekijää, jotka ainakin omasta mielestäni vaikuttaa, jos puhutaan 5-10 vuoden skenaariosta, josta ensimmäinen on tämä Putinin jälkeinen aika ja valtakamppailu, niin kuin tässä todettiin. Venäjän kohdallahan ei olla juurikaan nähty rauhallisesti tapahtuneita vallansiirtoja tai järjestelmän muutoksia. Siinä on aina liittynyt niin kuin disruptio ja aika isojakin kriisejä, eli siksi tulee olemaan mielenkiintoista nähdä, mitä tapahtuu sitten, kun niin vahvassa asemassa ollut johtaja kuin Putin syystä tai toisesta ei enää siinä tehtävässä jatkaa. Ja meillä ei myöskään voi olla, että tulee jotain häntä pahempaa sitten sen jälkeen.
Mä ajattelen, että Ukraina, josta tänään jonkun verran on keskusteltu, että se kyllä vaikuttaa myöskin siihen, mikä tämä 5-10 vuoden skenaario on. Eli miten Ukrainassa käy, minkälainen rauha sinne saadaan, miten venäläiset itse sen tulkitsee, mitä johtopäätöksiä vedetään, syntyykö sinne jonkinlainen jäätynyt konflikti, niin kuin sodan jatkuma vai ei. Ja kolmantena nämä sisäiset jännitteet. Nythän johtuen siitä, että Putin johtaa niin vahvasti ja autoritaarisesti, niin ikään kuin myöskin niin kuin pystytty pitämään sitä kansalaisten siellä, missä sitä tyytymättömyyttä kyllä on, varsinkin jos mennään kauemmas maaseudulle ja muualle, niin jollain tavalla niin kuin hallinnassa, mutta sellaisessa skenaariossa, jossa valta esimerkiksi vaihtuu, niin voi olla, että myöskin nämä sisäiset jännitteet purkautuu paljon vahvemmin kuin mitä ollaan nähty. Mihin Venäjä pyrkii? Mullakin on tässä tämä suurvalta-aseman palauttaminen, joka liittyy siihen, että sehän on maa, jossa tämä on mun mielestä ollut se punainen lanka aina läpi Venäjän historian. Maa, joka on rakentanut itselleen tarinan itsestään suurvaltana riippumatta siitä, että nämä itse yhteiskuntajärjestelmät, mikä siellä on ollut, on voinut olla ideologisesti kovinkin erilaisia. Että on tavallaan, kun Neuvostoliittojärjestelmä oli kuitenkin ihan erilainen kuin se Putinin Venäjä tänään, mutta se suurvalta-ajattelu siinä on se, joka on säilynyt, johon edelleen nyt sitten Putin pyrkii ja mihin hän niin kuin poliittisesti vetoaa. Kiitos. Sari Essayah. Venäjä on kansainvälisesti eristetty, vähäinen luottamus, sisäinen romahdus, mutta kuitenkin sillä kansakunnalla on ihan uskomaton resilienssi, että vaikka se on täysin näköalatonta varmasti tulevankin 10 vuoden ajan, niin silti me on nähty, että vaikka minkälaisten erilaisten autoritääristen hallintojen alla, niin ihmiset on vain jotenkin sietäneet sitä tilannetta. Tietysti tämä olisi Venäjän kehityksen kannalta ihan äärimmäisen keskeistä, että todellakin Venäjällä haluttaisiin vaihtaa heidän johtonsa ja siihen myöskin pystyttäisiin. Ja tietysti sekin, että vaikka niin kuin huomenna tulisi rauha ja erilainen hallinto, niin kuinka kauan kestää ennen kuin tämmöinen luottamus vaikkapa nyt investointeihin Venäjälle sen jälkeen, kun maa on ottanut haltuunsa ja kansallistanut valtavat määrät yrityksiä ja tehnyt muuta vastaavaa, niin tällaisten palauttaminen vie joka tapauksessa paljon aikaa. No mihin Venäjä pyrkii? Venäjä pyrkii oman turvallisuuden ja etupiiriensä vahvistamiseen keinoja kaihtamatta. Eli mitään keinoja Venäjä ei sulje pois silloin, kun se lähtee tästä ja tätä intressiä turvaamaan. Ja siinä mielessä niin yhdyn tässä kollegoihin, jotka sanoivat, että meidän pitää siihen pahimpaan skenaarioon aina varautua, että se on edelleenkin aggressiivinen naapuri ja se on meidän sitten otettava omassa toiminnassa huomioon. Kiitos. Harkimo. Joo, ensinnäkin minulla on kysymysmerkki siitä, koska kukaan ei voi tietää, mutta mä en oikein ymmärrä, miten, jos Venäjä jatkaa tällä tavalla, mitä ne tällä hetkellä tekee, heillä ei ole minkäännäköistä korkean teknologian tuotteita, heillä ei ole mitään muuta kuin kaasua ja öljyä. Tällä hetkellä he tuhlaa kaiken rahansa sotatarvikkeisiin ja siihen, miten he pärjää sodassa. Jos ne jatkaa tällä tavalla, niin ne jossain vaiheessa niillä loppuu ne resurssit. Ja siksi mä oon laittanut tuohon, että 10 vuoden kuluttua ne voi olla lyötyjä. Mihin se perustuu, että ne olisi suurvalta? Niillä ei ole minkään näköistä taloutta. Niillä ei ole semmoista taloutta, jota ne pystyy kehittämään. Niillä ei ole mitään semmoista. Ja kun vielä kaasun ja öljyn vienti loppuu pikkuhiljaa, niin se kutistuu koko niiden talous. Ja siihen menee. Niiden talous on muutenkin Hollannin kokoinen, niiden talous. Kiitoksia, Kyllä. Harkimo. Joo, valitettavasti meidän pitää... Siihen. Se 10 vuoden kuluttua riippuu siitä, Kyllä. että minkälainen johtaja silloin on. Venäjän tulevaisuus piirtyy näissä teidän teksteissänne yleisesti ottaen synkkänä. Osa ei sitä voinut tietää ja ennustaa, mutta peilataan nyt johtajakykyjä Venäjän menneisyyden kautta. Alexander Stubb, te olette kannattanut NATO-jäsenyyttä pitkään, olette pitänyt Venäjää turvallisuusuhkana myös jo pitkään, mutta samaan aikaan tehnyt useita Venäjä-virheitä, virhearvioita. Olette pyytänyt niitä anteeksi, mutta mitä tämä kertoo teidän johtajuudestanne? No, mun mielestä pitää aina katsoa erilaisia skenaarioita ja kuten olen aikaisemmin sanonut, niin olen omasta mielestäni tehnyt 4 virhettä, josta ensimmäinen oli viisumivapaus, toinen oli Nord Stream. Sillä ei nyt oikeastaan voitu tehdä niin paljon, koska se oli Venäjän ja Saksan välinen diili. Ja 3. oli Rosatom, siis ydinvoimahanke, joka kokonaisuudessaan lähti tuolta vuodesta 2007. Ja viimeinen niistä oli se, että en saanut vietyä Suomeen NATOon. Kysymys, mitä se kertoo minun johtajuudesta? Nimenomaan.
Se kertoo ainakin sen, että kun olen osana jotain suurempaa joukkuetta, kuten hallitusta, niin otan aina vastuun siitä. Ja kun olen tehnyt virheen, niin myönnän sen. Ja minun mielestä, jos ei myönnä omia virheitään ja jos ei niistä ota vastuuta, niin silloin ei ole oppinut. Ehkä se on osa johtajuutta. Jussi Halla-aho, te olette kannattanut NATO-jäsenyyttä jo pitkään, mutta kuitenkin matkan varrella te olette keksineet erilaisia syitä, asevelvollisuus on mahdolliset ongelmat tai sisäpoliittinen kaos sille, ettei NATO-jäsenyyttä olisi välttämättä ollut viisasta hakea. Johtuivatko nämä teidän empimisenne kuitenkin Venäjästä ja sen pelosta? No eivät oikeastaan, vaan siitä, että olen eri aikoina puhunut hiukan erilaisista rooleista, muun muassa perussuomalaisten puheenjohtajana, ja puheenjohtajan täytyy huomioida myös ne erilaiset näkemykset, joita puolueen kentällä vallitsee, ja tuohon aikaan perussuomalaisissa enemmistö, kuten lähes kaikkien puolueiden kannattajissa, suhtautui hyvin kriittisesti NATO-jäsenyyteen, mutta olin kyllä ja olen jälkikäteen pohtinut aika paljonkin sitä, että jos Suomi olisi liittynyt keskisen Itä-Euroopan maiden kanssa NATOon 90-luvulla tai 2000-luvun alussa, jolloin vielä näytti siltä, tai ainakin saatettiin ajatella niin, että maailma on menossa kohti jonkinlaista, tai että vakaat ajat jatkuvat loputtomiin, niin täällä olisi ehkä tehty kansallisen puolustuksen ylläpitämisen näkökulmasta samanlaisia virheratkaisuja, jotka tehtiin niissä Itä-Euroopan maissa, jotka liittyivät NATOon ja jotka tavallaan ulkoistivat kokonaan turvallisuutensa ja puolustuksensa NATOlle ja Yhdysvalloille. Mielestäni tämä on ihan relevantti pointti edelleen. Mutta sehän on vain niin rakennelma, jolla te puolustelette nyt omaa NATO-empimistä. Mun mielestä on hyvä argumentti. Tämä on aivan oikea argumentti. Tämä ei ole mikään veruke yhtään millekään. Mutta ymmärrättekö se ristiriita, kun te olette tunnistaneet Venäjän autoritäärisen kehityksen ja kannattaneet NATO-jäsenyyttä, mutta ette ole kuitenkaan olleet varsinaisesti hakeutumassa NATOon? Kaikki tietävät, että ennen vuoden 2022 helmikuun tapahtumia NATOa äänekkäästi kannattamalla saattoi ainoastaan hävitä suomalaisessa politiikassa. Se ei ollut hedelmällinen keskustelun aihe, koska sille ajatukselle ei ollut minkäänlaista kannatusta. No sillä oli hyvin vähäistä kannatusta, mutta ei missään tapauksessa riittävää kannatusta. Ja näimme monissa vaaleissa sen, jossa sellaisen ilmiön, että monet puolueet hyvin herkästi haistoivat NATO-intoilua, jos joku esitti puoliksikaan myönteisiä näkemyksiä Suomen liittoutumisesta, ja tämä opetti poliitikot hyvin varovaisiksi tämän asian suhteen. Vahvistan Jussin näkemyksen. Harkimo, venäläiset kuittasivat vuosikaudet Jokereiden KHL-liigassa tehtailemat 10 miljoonien eurojen tappiot. Eikö teillä missään vaiheessa tullut epäilyjä Venäjän propagandan osasena toimimisesta? Joo, siis mähän innostuin siitä asiasta ja sitten mä suunnittelin sitä ja sitten siitä tuli pannukakku ja sitten mä kaduin sitä. Kaikki ne rahat tuli kuitenkin Suomeen. Täällä on aika monta miestä, kun on pannut sitä rahaa Venäjälle. Et me saatiin ne rahat Suomeen ja me tehtiin alun perin siitä sopimus, että puolet rahasta me hankitaan ja puolet tulee Venäjä. Ja. Se oli mun ehto siihen. Ja mä en ollut politiikassa mukana silloin. Se oli mun ehto siihen, että me lähdetään KHL. Mä oon 100 kertaa tämän sanonut ja mä oon katunut sitä jälkeenpäin. En mä voi sitä miksikään muuksi muuttaa enää. Okei. Pekka Haavisto, te olette uranne varrella halunneet ajaa alas Suomen puolustusta, vähentää Suomen puolustuksen määrärahoja ja olitte Naton vastustajana sotaan asti, niin kenen pussiin te tätä peliä oikein pelasitte? No ensinnäkin jos puhutaan 90-luvusta ja näistä budjettipäätöksistä liittyen puolustukseen, Venäjä vähensi omia puolustusbudjetteja, Länsi vähensi omia puolustusbudjettejaan. Tilannehan oli sellainen, että saatiin se hyöty, mikä saatiin uudesta tilanteesta Venäjällä Gorbatsovin ja Jeltsinin kaudella. Sitten kysymyksiin näistä muista Venäjän suhteista lähdin hallituksesta. Silloin kun Rosatom päätös tehtiin Alexander Stubbin hallituksessa, mielestäni oli oikea päätös silloin lähteä siitä, ei lisätä riippuvuutta Venäjään. Natosta olen puhunut 2007 ensimmäistä kertaa Vihreän liiton valtuuskunnassa. Juuri näin, että sille ei ollut yleistä poliittista tukea. Minuahan pidettiin Naton salarakkaana. Mutta tammikuussa 2022 te ette olleet vielä menossa NATOon.
En ollut Se oli menossa. kuukausi ennen hyökkäystä. En tietenkään ollut menossa, kun olen ulkoministeri tehtävässä, jossa pitää noudattaa sitä hallituksen ja yhdessä sovittua ulkopoliittista linjaa. Taisin olla viimeisten joukossa, joka toi sitten oman kantansa esiin, mutta olin se ulkoministeri, jonka aikana näitä neuvotteluja käytiin ja aloitettiin. Aloitettiin myöskin Ukrainan tuki ja tiesimme koko ajan, että kun alamme Ukrainan sotilaallisen tuen, istumme todellakin tuleen omilla housuillamme tilanteessa, jossa emme ole Naton jäsen. Kun puhuin Tanskan ja Norjan ulkoministerien kanssa, niin tajusin, että kun he alkavat auttaa Ukrainaa, heillä on aika paljon isompi selkänoja Naton jäsenenä. Me ja Ruotsi autoimme Ukrainaa suurella riskillä tässä tilanteessa ja onneksi eduskunnassa muodostui erittäin vahva enemmistö NATO-jäsenyydelle ja saatiin myöskin tämä ratifiointi Turkilta ja Unkarilta. Saanko mä kysyä Jutta yhden Urpilainen, vielä Venäjän suorittaman Krimin laittoman valtauksen jälkeen te vastustitte Venäjälle asetettavia talouspakotteita ja syytitte, kuten tässä mainittiin, Naton kannattajia NATO-intoilusta. Voitteko nyt selittää, että mistä tässä oli kyse? No siinä oli kysymys siitä, että hyvin moni meistä ajatteli, että taloudellisella yhteistyöllä Venäjän kanssa edistetään myöskin Venäjällä läntisiä arvoja, demokratiaa, ihmisoikeuksia ja oikeusvaltiota. Ja nyt me tiedämme, että valitettavasti vaikka taloudellinen yhteistyö oli silloin kohtuullisen tiivistä ja itse asiassa loi meille kuitenkin aika vakaan aikakauden Suomen ja Venäjän välillä. Tämä aina unohtuu tässä, kun ollaan jälkiviisaita, että itse asiassa kuitenkin se yhteistyö on tuonut meille myöskin vakauden ja me ollaan saatu aikaan myös positiivisia asioita, kuten vaikka Pietarin jäteveden puhdistamo tällä yhteistyöllä. Niin siitä huolimatta Venäjän sisäinen kehitys valitettavasti on ollut negatiivinen ja kyllä mä oon siinä mielessä kollegojen kanssa samaa mieltä, että Venäjän hyökkäys Ukrainaan muutti hyvin monen meistä käsityksen meidän turvallisuusympäristöstä ja silloin myöskin laajalla kansan tuella sitten NATOon liityttiin. Miksei Krimin laiton valtaus muuttanut sitä? No, totta kai siinä oli jo huolestuttavia merkkejä, mutta jos katsotaan vaikka meidän kansalaismielipidettä vielä Krimin valtauksen jälkeen, niin silloin meidän kansa, Suomen väestö ja kansalaiset eivät olleet valmiita liittymään NATOon, vaan se kansan suuri muutos tapahtui Ukrainan sodan alettua. Mutta eikö se presidenttinä olisi ihan hyvä, että presidentillä olisi omakin mielipide eikä pelkästään kansan mielipide? Totta kai, ja minulla on ollut koko ajan oma mielipide, ja se on ollut NATO-optio. Eli olen lähtenyt siitä, että Suomen edun mukaista ei ollut sotilaallinen liittoutuminen, mutta halusin Paitsi samaan aikaan halusin säilyttää NATO-optio. Ja mitä tulee Jyrki Kataisen hallitukseen, niin kysymys on 6 puolueen hallitusneuvotteluista, jossa puolueilla oli erilaisia näkemyksiä, ja näiden neuvotteluiden lopputulos oli se, että me kirjasimme hallitusohjelmaan, ettei hallituskauden aikana liitytä NATOon. Demareitten ja vasemmistoliiton vaatimuksesta. Demareitten ulko- ja turvallisuuspoliittinen työryhmä, jota johti Eero Heinäluoma, päätyi tähän kantaan, kuten myöskin vasemmistoliitto. Erkki Tuomioja. Ei, ulkopoliittista työryhmää johti Eero Heinäluoma. Hallitusneuvotteluissa oli Erkki Tuomioja. Demarien jäsenten välisiä siellä. Kyllä, hyvä. Kyllä. Alex oli sitä neuvottelemassa Erkin kanssa, kyllä, Kiitos. Säätytalolla. Kiitos Jutta Urpilainen. Samoin kuin allekirjoittanut, kyllä silloin Ja mietittiin, Pekka. että miten NATO-optio kirjataan Ja siihen Pekka oli hallitusohjelmaan. siellä myös. Kyllä, no niin. Korjattiin Sipilän hallitusta muodostettaessa, silloin NATO-optio palautettiin 2015. Kyllä, no Suurella niin. ilolla. No niin, nyt on Li Anderssonin vuoro. Te ette sallisi edes ydinaseiden, ei sen isompia aseita ole, vaan ydinaseiden kauttakulkua missään olosuhteissa, vaikka Naton pelote viime kädessä perustuu niihin, niin miksi teidän pitää miellyttää tässä asiassa Moskovaa? Aivan järjetön kysymyksen asettelu, pakko todeta se ensin. Siis keskeisin pelotevaikutus, joka liittyy NATO-jäsenyyteen, on nämä kollektiiviset turvatakuut. Mä painotan edelleen sitä. Se on se iso muutos, mikä on tapahtunut Suomen ulko- ja turvallisuuspolitiikan näkökulmasta. Siitä se kynnys, siitä tulee se, että kynnys hyökätä Suomeen on korkeampi kuin ennen. Koska kaikki tietää, Venäjä tietää, että se tarkoittaa silloin sitä konfliktin aloittamista koko Naton kanssa. Suhtautuminen ydinaseisiin on jokaisen Naton maan itse päätettävissä oleva asia, Kyllä. mitä tulee siihen, halutaanko ne meidän maaperällämme vai ei. Ruotsi on tehnyt linjauksen, jonka mukaan Ruotsi ei halua niitä sinne. Tanska on tehnyt tällaisen linjauksen, Norja on tehnyt tällaisen linjauksen. Kumpaa te ajattelette Moskovassa toivottavan? Se Kumpaa kanta, mitä minä edustan, on sama kanta, mitä muut Pohjoismaat ovat tehneet. Ja suoraan sanoen nyt myöskin Suomesta. uskon kyllä siihen, että jos Suomi avaisi mahdollisuutta ydinaseiden varastoinnille Suomessa, uskon kyllä, että Moskova siihen reagoisi ja se hyvin todennäköisesti johtaisi ydinasevarustelun kiihtymiseen
meidän lähialueillamme täällä Suomessa. Ja siksi minä en pidä sitä meidän intressien mukaisena ratkaisuna. Te vähän siirrätte nyt maalia, että nyt puhutaan kauttakulusta, ei varastoinnista. Se, mihin tätä kauttakulkumahdollisuutta tarvittaisiin, minusta Pekka Haavisto on useampaan otteeseen tuonut esille sitä, että jos puhumme esimerkiksi harjoitustoiminnasta, niin ei käytetä ydinaseita niissä. Eli mä en näe minkäänlaista syytä meidän avata meidän voimassa olevaa lainsäädäntöä, muuttaa meidän politiikkaa, meidän suhtautumisemme ydinaseisiin tavalla, joka johtaisi siihen, että Suomi tekisi ratkaisuja, jotka poikkeaa siitä, mitä kaikki muut Pohjoismaat tässä kysymyksessä ovat tehneet. Hyvä, kiitos. Kiitos. Sari Essayah, te olitte vielä 2019 sitä mieltä, että Venäjä ei ole uhka Euroopalle. Voitteko selittää? Kyllä, varmasti sellaisessa kollektiivisessa harhassa aika moni eli ajateltiin niin, että todellakin Venäjä on tuossa tulossa kohti länsimaista yhteiskuntajärjestystä, juurikin ihmisoikeudet, oikeusvaltioperiaate, demokratia alkaa vähitellen toteutumaan. Olimme katsoneet, miten Itä-Euroopan maat ovat liittyneet EU:hun ja NATOon, ja samaa varmasti vielä odotimme, että ehkä tällaista kehityspolkua Venäjänkin kohdalla pitäisi nähdä. Totta kai silloin 2014, kun Venäjä hyökkäsi Krimille, niin silloin hälytyskelloja olisi pitänyt soida, ja mä olen todennäköisesti tästä porukasta ainut, joka silloin Euroopan parlamentissa ollessani niin sanoin, että Ukrainasta on saatava EU-jäsen. Ja myöskin siellä kiinnitin huomiota näihin venäläisten mielipidevankien tilanteeseen ja myöskin siihen opposition tilanteeseen ja näihin ihmisoikeusloukkauksiin. Mutta 5 vuodessa sitten unohtui. Ei se unohtunut mihinkään, mutta niin kuin siinä tilanteessa itse ainakin ajattelin niin, että se ei ole suoranainen uhka, sotilaallinen uhka Suomelle. Ja siinä mielessä totta kai se oli sitä kollektiivista harhaa, missä varmastikin aika monet meistä eli. Ja jos ajattelee juurikin, että minkälaisia NATO-optiokirjauksia ynnä muita taiteiltiin näihin hallitusohjelmiin 2011kin ja näin, niin kyllä mä uskon, että meillä oli Suomessa aika lailla yhtenäinen harha tämän asian suhteen, ja siihen olemme sitten kyllä kovalla tavalla joutuneet heräämään. Kiitos. No niin, Olli Rehn, kuunnelkaa tarkasti, en enää itsekään varma, pysynkö tämän kysymyksen perässä. Te kannatitte NATO-jäsenyyttä jo varhain, mutta 1997 te totesitte, NATO-jäsenyys loisi illuusion olemattomista turvallisuustakuista ja heijastuisi kielteisesti Pohjois-Euroopan turvallisuuteen. Nyt olette selittänyt myöhemmin tätä lausuntoa sillä, että NATO oli menossa kohti kriisinhallintaorganisaatiota. No kysymykseni on, miksi ihmeessä se, että NATO olisi ollut mennessä kohti kriisinhallintaorganisaatiota, olisi muuttanut tarvetta olla ja hakeutua NATOon? Koska eihän 5. artiklan merkitys tai Yhdysvaltain painoarvo ollut mitenkään vähentymässä. Kyse oli siitä, että mä korostin tuossa puheenvuorossa, niin kuin olen aikaisemmissa artikkeleissani ja kirjoissani korostanut sitä, että Suomen kannattaa hakeutua vain sellaisen liittokunnan jäseneksi, joka tuo reaaliset turvatakuut, ei kuvitteellisia turvatakuita. Ja tuossa tilanteessa NATO oli muuttumassa kriisinhallintaorganisaatioksi, ja halusin herättää keskustelua siitä, että onko Suomen kannalta tässä tilanteessa mielekästä nyt hakeutua siinä vaiheessa NATO-jäseneksi. Ja olen iloinen siitä, että Natossa keskustelu johti siihen, että palattiin tästä kriisinhallintavaiheesta reaalisten turvatakuuden, eli yhteisen puolustuksen kannalta. Kuka Natossa tarjoaa realistiset turvatakuut? Mikä maa? Kaikki NATO-maat yhdessä, yksi kaikkien ja kaikki yhden puolesta. Jos Ei tarkoitatte suurinta supervaltaa, niin se on totta kai Yhdysvallat, mutta kaikki NATO-maat yhdessä. Mutta se, että te olitte sitä mieltä, että NATO oli muuttumassa kriisinhallintaorganisaatioksi, eihän Yhdysvallat ollut mitenkään vetäytymässä NATOsta. NATO oli siinä vaiheessa muuttamassa rooliaan, ja silloin NATOn piirissä käytiin keskustelua jopa siitä, että Venäjä voisi liittyä NATOn jäseneksi. Se tilanne oli aika toisen tyyppinen tuolloin 90-luvun loppupuolella. Kiitos. Mika Aaltola, te varoittelitte 2014 Krimin valtauksen jälkeen Venäjän aikeista myös Suomen suhteen. Miksi te senkin jälkeen myöntäilitte Suomen ulkopoliittisen johdon linjauksia, jotka eivät olleet NATO-jäsenyyden kannalla? Mitä tämä kertoo teidän johtajuudestanne? Joo, se oli aika jämäkkä se oma niin kuin asenteeni suhteessa Venäjään, ja sain siitä kyllä aika paljon kuraa niskaan ja trolleja perään, mopokeuliin ja kirjoituksia eri lehtiin, että olenko sopiva toimimaan ulkopoliittisessa instituutissa. Tutkijanakaan ei ollut helppoa. Mutta toisaalta neuvojahan annetaan siis suhteessa poliittiseen johtoon
ja suhteessa siihen, että mikä on realistista. Ja silloinhan se tilanne oli se, että vaikka totesin silloin 2014 hyvin suoraan, että Suomen asema on jo muuttunut, me emme vaan sitä vielä ymmärrä ja tulemme sen viiveellä ymmärtämään, niin se, että miten sinne NATOon sitten luikahdetaan. Totesin, että sinne joudutaan tekemään hätäliittyminen, kun sota laajenee, ja se oli aika paljon Niinistön linja. Hän puhui siitä, että palovakuutus otetaan, kun palo alkaa, ja hän näki tämmöisen ison eurooppalaisen konfliktin siintävän. Ja silloin se NATO halusi meidät ottaa, ja me halusimme ilmaista sen tahtotilamme, ja pääsimme sinne. Eli siinä oli yhtälö, jossa aina kannatin tasapainopolitiikkaa, eli siis sitä, että haemme vipuvartta lännestä eri muodoissa, ilmaisin tätä. Ja sitten toisaalta se, että miten tuo tilanne voi toteutua. Trumpin aikana juttelin Trumpin läheisen neuvonantajan kanssa, joka sanoi, että Suomen ei missään tapauksessa kannata hakea NATO-jäsenyyttä, se ei tule kuuloonkaan. Silloin aikoinaan, kun Baltti sinne meni ja Itä-Euroopan maat, silloin se olisi kannattanut tehdä, sitä ei tehty ja sen jälkeen tehtiin sitten paljon suhmurointeja, josta olen puhunut suomettumisen hännästä. Myytiin sähköverkko, rahat sijoitettiin Fortumin kautta Venäjälle, Nord Stream. Kyllä. Näitä olette kertonut monen kertaan, mutta ihan lopuksi vaan se, että kun te itsekin sanoitte, että olette käyttäneet liiaksi yhtäältä ja toisaalta kieltä, piilottaen sen, mikä oli todellinen näkemykseni. Mitä se kertoo teidän johtajuudesta? Jos te olisitte presidentti, niin piilottaisitteko te todellisen näkemyksenne? Se on hyvä kysymys, että eri tilanteissahan joutuu tietysti puntaroimaan tarkasti sitä, että mitä sanoo. Eli tutkimuslaitoksen johtajana on ollut vapauden asteita, joita presidentillä ei olisi, että turha ehkä odottaa joka aamuista twiittiketjua, jossa analysoidaan maailmaa. Eli se olisi aika naftia strategista kommunikaatiota, mutta tietysti UPin johtajakin täytyy vähän miettiä, että mikä on Suomen ulkopoliittinen linja, pyrkiä kykenemään selittämään se melko monimutkainen yhtälö, jossa oltiin aidan päällä. Okay. Myös niin kuin ihmisille ja yleisöille. Ja sitten sanoa siellä toisaalta kohdassa, että miten tämän voisi vähän selkeämminkin tehdä. Hyvä, kiitoksia. Ja nyt kun kaikilla on hyvä mieli ja ollaan pikkusen yliajalla, niin voidaan lopettaa tähän. Kiitos kovasti kaikille presidenttiehdokkaille ja valtavasti tsemppiä vielä viimeisiin tentteihin ja vaalitohinoihin. Kiitos. Ja kiitos katsojille. Hyvää illan jatkoa. Kiitos.